Minä en ole ollut täällä koskaan ennen. Ihan totta. Nonni. Mihinhän tässä pitäisi olla kamera? Katso selviää joskus. En muista minkä näköinen tää on tää. No. Hieno näppäimet toi. Tommiko minun näppäimistä? Toimisi tuolla. En. Minun... Mikä tää on? Mikä tää näppäin on? Funktionäppäin vai mikä tää on? Niin... Tää ei pelissä toimi. Mut kyllä tää ainakin toimii. En. Hei Arse, nyt kerrot sen kajit, kissabändin. Olen sitä koko päivän joutunut miettimään, niin nyt kerrot. Nyt kerrot. Ja päivä Arse, päivä rumppainen. On skuumaa. Mä oon ehkä voinut jättää kertomattakin. No. Hieno juttu, että tääkin nyt saatu selville. Skipini läppä, on kyllä. Mut ei ton kyllä ihan... Tuo ihan niinku, kyllä tuo nyt ihan hyväkin on. Ei siinä. Se on ainakin, se on bändi ja se on humalajuoma. Mä en oikein tiedä, saa katsoa kuinka tää pyörii. Tää vähän katsoa tuota V-ramia varmaan kun... Mitä tuo niinku meinaa? Tää jotenkin karsee tää menu tässä. Heti alkaa se vinkuminen. Voitte kuvitella, että tulen vinkumaan. Ja onko muuten tää FidelityFX? Onko tää niinku DLSSSSSS? Onko tää vaan AMD:n oma? Tää taitaa olla vaan se. Kyllä, ei kesku. Täällä on kauhia ollut. On tää grafiikka-asetukset jo kauheita, kun hiirellä voi näitäkään liikuttaa. Aivan kauheita. Ikuisuusprojektin kartta Satisfactorista. Eipäs ilma huonoksi heti. Mutta joo, näytähän vaan. Katsotaan kuinka se menee noilla. Resoluutio tai mitään ray tracing, se on ihan pilipali juttu. Joku fidelity kaakao silloin. Katsotaan nyt pyöriikö kuinka, että... Shadow kakki. Ei oo Bloodvest läpi. Se on vähän niinku eilen puhuin, niin... Varmaan vähän vaihtelen sen ja jonkun välillä ja... Katsellaan onko se sitten tämä... Onko Village of Shadows, niin kai, onko tässä nyt mitään jotenkin permakuolemia? Katsotaan. Re-Village. Village of Shadows. Kuuluuko siihen jotakin ihme pilipali juttuja? Tää päivä jaksu. Päivä haitekin. Päivä vehkis. Ainakin tuolla sanotaan, että on täyttä potaskaa.
Onko hardcore niinku semmonen alkuperäinen vaikeustaso? Tää Village of Shadows, niin onko tää tota niin... Tää taitaa olla... Varmaan joku Delsu. Tää on varmaan tuo hardcore. Tuo Village of Shadows taitaa olla joku myöhemmin lisätty... Pelipali vaikeustaso. Ei, en mä permadehti ota ikinä. No mulla on siellä Shadow Quality, en mä tiedä onko ne jopa maksilla. Mutta niin. Ei varmaan mennä kattelemaan niitä maksivarjoja. Mennään varmaan hardcorella. Oletan, että tää on niinku alkuperäinen vaikea vaikeustaso, niin mennään sillä. Ja tää on niin tyhmän näköinen takki tällä miehellä, niin otetaan ensimmäinen persona. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl had gone to her bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Bat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. Come, child, quench your thirst, he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Ova? Tää joskus jatkaa tuota Satisfactoria. Menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers crafted mist into a beautiful dress. Ei tää kyllä mikään Ressa Ykkösen alku ole. Warm yourself, he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the fish appeared and offered one of his many fins. Come, child, eat your fin. Mikä ukon muuten haitakin teki? And smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Eli Eldritch Blastiin. Bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as joo, minäkin olen tämän and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Hello. Terror filled the girl's heart as the wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark yet regal. Blastia puukotusta. Eli paukkoja ja penetrointia niin sanotusti. The more you took, she snarled. So more in turn is due. In a blink. This is my first time playing this game. I've seen this game, but I've never played it. She's asleep. Niin. What is ja lapsi uuni. Ai niin ne Dead Space, joo joo. Niistähän olikin puhe, että... A local tale. Muussa ja pippuripossu kastiketta uji. NNS-kanaa. Because she doesn't understand it. Muusi menee kaiken kanssa. We moved here so she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. You're just being paranoid. It's not... Tämä on terveellinen parisuhde. Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious. Then, go cautiously take your daughter to bed. Seiska ei ole kyllä pelattu ja vähän veikkaa, että ei varmaan tulla ikinä pelaamaan, mutta katsotaan. Niin, miksi on, miksi RE4 on huonoin RE? Se vaan on. Okay, Rose. Syytä on moni. Mother doesn't want to remember it. I can't blame her. Noniin. Tämä meidän lapsi vie jonnekin. Did you say something? Nothing. Tuota voisi vähän muuttaa. Vähän pudotteekin nostaa. Muussi on kovaa. Niin, täällä on niinku eri maussensitiviitiä.
Taas se tommonen. Kamera wobble äkkiä takas. Now I'm playing hardcore. Tää wobble. Wobble pois. Tää on kauhean tää menu. Ihan kauhean. Mennään tollanen hetki. Se vähän hidas. Mihin me dumpataan tämän? Ui. Once you're a big girl, we'll have a drink together, all right? Lapsen kokoinen viinipullo. Our taste in music's definitely improved over the years. You mean my has? Jatsia. Ui. Jatsi, kauheinta musiikkia. You hungry? No? Mikäs multa muuten jäi ikään? Mulla jäi joku juttu kesken. Mikä juttu mulla nyt jäi kesken? Alfhole. Lauria. Otetaanko tää tenava tän? Jatsi nupat laatikko. Oli se parempaa kuin jatsi. Sekin on parempaa. Parempaa musiikkia jatsi nupat. Ihme tenava. Niin, mutta en mä tiedä, kato. Mä vasta justiinsa tulin tänne, niin en mä tiedä missä täällä niinku on näköjään nukkumispaikka. Tännekö se laiteta? Once things warm up, we can go for a walk. Mä ainakin laittaisin vaan tonne ja pyörättäisin ulos. Sanoin sitä, oho. Enää vakatus. Ilänetti hajuu. Kato. Länkit. Ai tässä on. Yritin liinata, mutta tää onkin tää. Fast spinningi. Peili laitettu jemmaa. Olen hiljaa. You're there. It's like I said to your mom. That book's too. Sitten voidaan taas miettiä sitä, että minkä takia vanhat ressat on parempia, niin se on kans yksi esimerkki. Natures milk. No niin. Ärenen aikana tupä. On. Monet ihmiset on väärässä R4-osasta. Se on vaan surullinen totuus. Mainostuksen uhri ja kaikki. Hei Jansu, olikohan se mikä mulla jäi muuten välistä, kun joku multa tuntui jäävän välistä. Jansu. Tätä on varmaan semmonen läpipelu, että vanhat ajat oli parempia. Gotta do a deep clean before Rose starts walking around. Tunkkanen huono. Eastern European Castles. Sillä ollaan menossa. Kurtanko nyt on niinku seiskan tapahtumat. Eikä tää kiinnosta, huono peli. Näinhän se on. Mut niin se oli hyvä tuo muusi, kun yhdessä välissä oli paljon tuota Knorrin sitä valmismuusia, niin ai että. Almost there, honey. Valmistönössä muusia. Täälläkö nyt on se tenavan sänky, kai se on tuo. Se on. Se on hyvä olla negatiivinen alusta, niin ei kato, ei voi ainakaan tulla pettymään. Ja mä oon kyllä, mä oon nähnyt tämän pelin, kun tää julkaisussa on pelattu, tavallaan tiiän. Eli nainen on riehunut, kun ollaan muisteltu asioita. Mä oikein muista, mikä se Seiskan tarina oli, mutta kuin että
Meillä oli se teemäavakoon sekoittamassa asioita. Rosemary, niin tää on tää teemäavako. Hyvässä HP:ssä. Rose is fine. Tää on tämmönen sulla. Well, hi there, little Rose. Ei kuule, kukaan ei tuosta nauttinut, ees lapsi. Kan survivalista, no niin. Siellä on ovella sitten meidän oma naama piilossa. Vähän semmonen. Nykynuori se voisi sanoa, että kauheasti, tai ne varmasti kauheasti sanoo, mutta onko se kringe, miksikään ne sitä kutsuupi nykyään. Minulla on myötä häpeä. Siinäkö ne oli? Hienoja kuvia. Siinä on tämmönen lammikkokuva. Jos ei olisi tää lapsi kyydissä, niin olisi enemmänkin katsoa näitä, mutta tää lapsi hidastaa meidän liikettä. Can you keep your mother waiting? She's angry. Mä en oikein muista, miten tää alkoi. Jotakin saattaa kyllä kohta tapahtua. Mennä sinne norsunkaan. There you go, sweetheart. Mä vois kyllä heittää tän lattiin. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale. Pitääkö se pitää pohjassa vai kuinka tää toimii? Ei mennä aleta ottaa fotomodella kuvia. Ui. Heti on kato vapaampi askel, kun on lapsi jätetty pois. Olen vapaa. Kyllä virtuaalilapsia saa kyllä vähän viskellä, kun ne on yleensä vaan tiellä ja vaivana. Ei mulla zoomia. The Decline and Fall of the Demon King. On kyllä mielenkiintoisia kirjoja. Täältäkin löytyy samat vessan luonnonmairat ja dödöt. NNS. P niin kuin NNS. O niin kuin pöllö. Tää on Resident Evil Village, kyllä. Tää on semmonen uutta residenttiä, mikä ei oo kyllä. Ei ole minun residenttiä. Not my RE. Ei tuolla varmaan mitään. Mennään nyt alas kattoo. Ja vaivoja kuunnellaanko meille huutelee, kun me puhutaan menneistä. Ja hirvi vai mikä tuo? Julmetta puu. Kissa. Tarvittaisiko kyllä zoomia. Kai tuon kissa. Ainakin näyttäis vähän se. Jotakin aivan kämästä. Ees iittalaa. Mitäs täällä? Nää niinku järvet niinku on se juttu. Missä on tätä. Mikä tää on tää lehti? Täällä on se joku nimikin. Siitä on myös tehty Pokemoni. Minkä nimeä myöskään. Onko se Lumme? Täällä on vaan niinku satunnaista korallia tai jotakin. Joo. Siitä ei kyllä nimensä ottanut. Hei, täällä on vielä joku. Roses half birthday, no niin. Banaania, pinaattia, ei sieniä. Niin näillä on se sienipelko. Sitten siellä on niin hyviä magneetteja, että pitää olla kahdesti samat. Aasia svengaa ja skipidi. Mikä on Brassic Egypcos? Onko tää joku litran arapekuja kastike vai mikähän tää on? Vähän kyllä kiinnostaa, mikä on Brassic Egypcos. Bengalin tiikeri siinä kummiskin ja kaikki. Se on kato, kun kerrankin niin suht hyvät tekstuurit, niin pitää kuule kaikki katsoa. Kun joku on nähnyt näihin tekstuureihin vaivaa, niin ei voi ihan noin vaan skipata. Is she okay? Sleeping like a baby. Mm.
That smells good. What's that? Oh, hands off, mister. Vähän on tota niin. It's churba de legum. It's a local recipe. Jännän wow, näköistä. You've gone full native, haven't you? Local wine, too. Meidän sieni nainen. But if you're gonna keep sulking all evening, en kyllä muista Seiskan tarinaa täysin. Maybe you shouldn't have any. Joku sieni juttu siellä oli. Ja meidän nainen ei voi hyvin sen takia. Sen takia hän on vähän äkäinen. Military training, it all happened so fast, you know? Well, at least we're all together. Mä ainakin muistelin, että sillä on vähän jäänyt syvempiä ongelmia siitä. Now, everything's gonna seriously, think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I don't understand why you are so... Mia, get down! Mia! Lamppu oli vihollinen. Sinne meni kuule vauvan kokoiset viinipullot. Ei rontti. Mia. Oh god. Sitten siellä on itse kivien hakkaaja. Chris? What the hell? Sorry, Ethan. No! What? Why? Saiko rontti tuolinsa? Sori, hei. Go move. All clear. Rose? What the hell you doing with my daughter? Package secure, sir. Take him away. I said get your hands off her. Ethan, no. Me ollaan aika lyhyt verrattuna Chrissiin. Oliko muuten Ressa ykkösessä pituuksia? Siellä oli kaikki muut, niinku verityypit ja iät ja... Ei siellä ollut pituutta. Sieltähän nähtäis kuule Chrissin pituus. Mutta Chrissi ei varmaan oo kuin joku 1,80 m, niin me ollaan aika lyhyt. Tai se oltiin vaan hyvin nöyränä. Hey, joo, sinne lähti meidän naisystävä. Se oli ehkä ihan hyväkin juttu. Kaikki asiat huomioon otettuna. That was the doc. She'll see us next week. Hey now. Think positively, all right? Seiskassa hän on vähän huonona. We hardly talk about anything else. I keep telling you it's not Rose that I'm worried about. Well then what are you worried about? Look. She's going to be fine. I just know it. What else matters? We matter, Ethan. You matter. You just Mia, what are you talking about? Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Anna vähän tämmösiä alkuja mitä. I have to take this. En haluaisi Resident Evilissä. Tämä on Seiskan jälkeen. Tämä on kaikilla tavalla Seiskan jälkeen. Eikö? Kyllähän se on. On. Mä en ole Seiskaa itse pelannut, mä vaan sen kattonut, niin en myöskään ihan täysin tiedä, mutta... On tää sen jälkeen kokonaan. Jesus. Jessus, puhelin soi. What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. You are not on the ground. Fuck. Ostiko muuten Jorinho fiksuruualta Knorrin karbonaaraa? Oli niissä valmistöneissä. Tai miksikä niitä ne onkaan. Pikaa. No ei nyt pika nuudeli, vaan pika pasta. It's useless. No älä nyt oo tommonen.
Enemy target recovery securers, but Windows in the Windows. Kyllä. Ja nyt kyllä voi vähän tota hiirtä säätä. On yllättynyt, että mun pitää tätä nostaa. Tää on jotenkin hitaalla päällä tää hiiri. Ellei sitten se kiihdy, kun saadaan pistoolia. Ehtäkö tunkkani ilma? Ne jotenkin nenää tuu. Ah, kohta on muuten lunta. Ihan oikeeta lunta pihalla. Tännekö me mennään? Oliko siinä autossa mitään vielä? Joo, mä tilasin tuossa 30 pakettia Knorrin karbonaaraa. Olin yllättynyt, että ne tuli yhdessä paketissa, että mahtu. Sitten mä katsoin seuraavan päivänä, ei ollut myynnissä enää, niin kai sieltä lähti viimoset minun mukaan. Niin. No mä mietin, että ne käy varmaan hyvin kato välipalasta, niin ajattelin, että se olisi ihan ok. Saanko mä mennä kyykkyyn? No kyllä aika syvä kyykky onkin. Noniin. Sieltä kuule henki lähtee, infektio kaikki. Joo, kyllä niinku Knorrin urkit on hyviä. Se muusi on mun mielestä ihan hemmetin hyvää niinku semmoseksi. Luuttia. Muutamat höyhenet. Tehdään heti jousi. Tää on kyllä mun mielestä Knorrin, ainakin just niin se karbonaara on hyvää ja sitten tota niin se muusi. Dotket. Oi. Kun mä hepuli. Ja mäkin mä pienessä säikäin. Se on kato. Muu maailma rauhoittu, lintu ei. Johon olisi kyllä hyvä herätysääni, kun se hiljeni siellä. Jos muuten seinäruus on siellä herännyt, niin sanoppa, jos tota, niin on kahvia. Tää on joku metsän hiippari. Keitetty on, no niin. Tätä täytyykin hakea. Hyi vettä. Kymmenen minuutin välein. Niinhän ne kuuluu olla. Kai tää on oikee ovi. Tää on tämmönen spagetti bolognese se... Tota niin... Viiva. Tää on vähän pimiä. Näyttää ihan hyvältä. Niin, oliko tähän joku VR-modi? Vai onko se vaan joku pleikkari-juttu? Pleikkari-VR, vai mitenkä ne menee? VR on vielä semmonen maailma, mistä mä en oikein tiedä mitään. Täällä on pari harjaa ja pari köyttä. Joku harjaamaan köyttä. Hei Miui. Onko Miui vasta herännyt? Onko vielä lunta siellä? Siellä päin maailma. Kuis mennyt? Tässähän tämä vähän liikaa nukkunut ja niin päin pois. Saiko Rontti sen tuolinsa eilen, kun mun piti tulla liveestä katsoa, että onko siellä vaihtunut tuoli, mutta mä sitten muistanut ikinä. Kopi kopi. No niin, siinä on kuva. Nämä kaikki, mitä tarvittaisi kotiin. On niinku langantekoa, vai mitä tuo nyt olikaan. Ei nyt. Dulveu beer. Se on kuule alligator. An alligator olutta. Oha. Ei vielä lähtenyt tulee edes. Diit, se oli vielä niin alkutekijöissä.
Mulla oli tänään 3 herätystä viimeisen kuulin. Niin. Selvästi pitäisi olla enemmän herätyksiä. En tiedä, mitä on toisille herätyksille tapahtunut. Naapurit on varmaan kuullut ne. Jotenkin niin valkoisen näköistä, tämmöistä harmaata. Tuli muuten TikTokin vasta jostakin pöllöstä, mikä oli ihmisen kokoinen. Hurja veijari. Semmoinen, kun tulisi yöllä vastaan, niin sitten voisi kyllä vähän jännittääkin. Onneksi meillä on valkosipulia, niin vämpyyrit pysyy pois. Joo, niin se on niinku, joo. Missä me mennään nyt? Ollaanko me keskiviikossa vai mennäänkö me torstai? Keskiviikossa. Siellä on kuule Jeesus itse. Jeesies. Ei saa olla tommonen, kun tälle chattien sivuun silmällä. Kato, onko tuo turmi on kätilöt. Eikö tuo niitten logo? Vai ku fani? Onko muuten minkä edessä? On niinku tuolla, mutta kattooks saadaan pyssy käteen, että... Mitä tota niin... Minkä edessä me ollaan? Hei, tääkin käyttää Bengalin tiikeri Brassic Gibcon. Gibcos jotakin. Mutta no mikä kissa täällä on? Rottas. Meidän lemppari porilainen. Sitten meidän takana joku käännytään. Ei olekaan. Täällä tää meidän pieni porilainen olikin. Sitten voidaan miettiä, mitä me tästä hyödyttiin. Joku tässä kumminkin alkaa. Ai minä liikun vielä. Tää senssi on kyllä hemmetin hidas. Tämmöstä en enempää vitti nostaa, koska meillä on niinku yrränä täällä. Omia taulu taas. En kyllä muista tästä pelistä paljon mitään muuta kuin joitakin pätkiä, mutta niinku... Tämän niinku mä oon unohtanut kokonaan. Kettu liikku, mutta pöllö kaatu. Ensi ees. Niin onko se tapaskoa? Niin söikö se ihmisiä? Niin sitä en tiedä. Saapi nähdä. Tuolla on laitettu itsemme ansaan. What did all this? Sitten. Täällä mitään uutta tapahtunut. Täällä on vaan kaikki. Ovelasti kaatunut tohon päällä. Arjet ja kaikki. Mut mitenkäs ihmiset, eli chatti, te olette nyt te ihmisiä tässä lauseessa, niin tykkäättekö te tämmöisistä aluista peliin? Että on tämmönen hyvin, pidätte tuplaveita pohjassa ja kattelette ympärille ja tapahtuu juttuja, mitkä ei ole hengenvaarallisia pelihahmolle. Niin onko nää teidän mielestä niin kuin se, että tää on paras tapa aloittaa videopeli? Vai minkälaisia fiiliksejä tää tässä herättää? Verrattuna sit semmoseen, että sanotaan joku pari lausetta ja laitetaan peliin ja toivotetaan onnea. Minkälaisia tunteita tämä teissä herättää? Olemmekin joku mikäli Dark Souls kylää. Anorlando, se oli joku paikka. Kuvitellaan, että ollaan vaikka siellä. En kyllä muista mikä se oli niistä kylistä, mutta se oli joku. Mulla on aina vähän se, että mä mielellään menisin suoraan vaan niinku peliin.
ja tämmöset jutut jättäisin niinku pois tai tekisin nää eri lailla. Mut ehkä tääkin sit semmonen, että tää tota niin kasvattaa asioita, mutta en mä tiedä. Tämä minun Resident Evil pitäisi lähteä niin kuin juosten käyntiin. Niin kasvattaa luonnetta, niin. Tässä on ehkä tämä FOV vähän pieni, kun tulee niin kuin valkosipulkki silmillä, niin säikähtää. Mikä juttu? Kato, flänketää tuo keittiö. Mennään kato ihan solmuun. Heippa tuu. Käydään nyt tuolla sitten. Ei vatski. Maybe they're out. Kaikki käyttää samaa kuule jauhoa. Mulla on niinku yllättävän hidas tää hiiri. Mä joutun ihan niinku työstämään liikehdintää. Mä oon yllättynyt. Mulla on karkkia. Eiku fiksu ruolta tilaamaan kuule. Sieltä ainakin saa karkkia aina. Ei mitenkään meni Japanin kurssi. Mitä ootte nyt oppinut? Mutta niin, se että, niin. Mä yleensä on itse pelannut aina Resident Evil useamman kerran läpi, niin mä oon justiin se näissä pelissä tottunut siihen, että se on se pari minuuttia ja asian ytimeen. Mä joo, bra ja burirurururu. Minä tiedän kuule Bankai, Rasengan, Arigato, Jatta, Nandio, Pakajano, Uzumaki Naruto, Do Not Enter, no ei sitten, olis halunnutkaan. Mennä, miehiä. Ei meillä mitään inventoria, on meillä joku raftingia ja valokuva jäänyt mukaan. Niistä oli näitä, mitä näitä muita 90-luvun vitsejä oli näitä. Mitä hän nyt olikaan? Mä en muista enää se. Koreva penano tu soritudesu. Koreva nandesuka. Tekes nää ero toisistaan. Mennu huota kun lyön päähän. Et siellä ei niinku sanota hedulla päähän tai että niei. Siellä huudetaan men. Haive Sekiro. Onko se niinku, että pelaa Sekiroa? Ja mitä tarkoittaa Sekiro? Sekirohan on hyvä videopeli. Paras Souls-peli. Vai onko se Sekiro vaan joku miekkamies? Se vai kun nimi? Jaa. Hei, kato vuohia. Mikä tämä on, ja minä vastasin, että tämä on Penan Stream. Aivan. No nyt ainakin tietää. One Armed Wolfi. Vai onko se yksi tassullinen susi? One Paw Wolf. Ja susilla ole käsiä.
vai onko se ihan kumminkin käsi. Mä eilen epätu ajattelin, että voisi jotakin peliä pelata tuon Bloodvestin kanssa vähän niinku vaihdellen, niin... Sanoitko kanuuna? Kanuuna. Ajattelin, että koitetaan nyt tätä ja sitten vähän se laitan teille asennukseen. Kore wa, nyan desu ka, kore wa, pena no stream desu. Des. Niin, että se ei ole niinku dessu, vaan se on des. Tällä hiljainen uu perässä. Lock due to missing homeowner. No he, jos se nyt löytyy, niin se nyt pääse enää takaisin, kun täällä on joku muu lukot oveessa. Ihmekkää kuin hukassa. Täällä on vähän hienompi kalkkuna ovi. Niin, missing homeowner. Doditsit vaan jäänyt ja hiusraja. Tässä kahvi varmaan hakee. Jossakin välissä. Some force could break it. No. Pelkän laatikkoa. No niin, let's get this. Tää kyllä. Ei sitten. Aina silloin kun minä olin nuori ja pelasin videopeliä, niin oli se vaan kun Resident Evil parempi ja Barry Burton on paras hahmo ja muutenkin kaikki muut ei oli niin parempi ja ei mitään tarvinnut potkia tämmösiä, ne löytyi suoraan maasta vaan heti ja kun ne oli inventorissa ja niitä saanut sitä pois enää ikinä, kun kaikki on siellä aina kiinni ja oli muutenkin vähän hienompi puukko ja kaikki. Mitenkin tämä nyt toimii? Tämä on tämmönen jabi. Did they just run out of the house? Ei mitään, kiitos Sigrid. MP3 tulee perässä. Uber vauhdissa. Se vähän kurkitaan sieltä. Onko vihu? Tai justi, että... Who are you? Who sent you? Nobody. Kuinka voi haulikolla ampua metrin päästä 3 metriä hutiin, niin se on mahdollista. Aina voi vähän koittaa. Niin ja kiitos Vatskisubiista. Tähän unohtui täysin. Kiitos. Kielen opista ja subista 35 kuukautta vielä putkikin päällä. Mutta... Sanokaa muuten äänistä, onko liian kovalla sitten. Korvat lähti samalla. Se on hyvä, että päähahmo on vaan silleen, että... Hei, älä nyt ammu enää. Kerroppa nyt jotakin. Kerroppa nyt lisää vähän se. Elä oot tuommona. Dead body? Ehkä. Voipi olla. Mutta mitä se paapparainen on näillä tehnyt? Ja... Mut vedettiin tähän ja sitten se loikki pakoon. Mikä tää on? Tää on Lemmy. Onko meillä... Kato, tutkitaan. Average firing power. Oh. Onko tää niinku... Tarkkoista tulee tuo krakki mieleen, mutta en mä tiedä mikä se on. Onko tää niinku semmonen? Onko sekin Lemmy? Mä sen poistan. Etelä luuttia olis kelle. Eikö se papparan yhtään miettinyt, että perhana kun täällä tuoksuu joku. Vähän on kyllä nyt semmonen kalvan tuoksu. Ellei näyttänyt hyvin vaan jäätynyt. Jesus Christ. Kysyn hän vaan. What the hell is wrong with this place? Koska Resident Evil logiikka on aina ennen ollut pätevä ja toimiva. Siinähän se on.
susimies. Kaino äänet ihan ok, mä vaan huudan sitten ylittä. Hei, sormus jäi. Pitääkö meidän ampua? Panokset on kallisarvoisia. Sensi. Control store health. Ei varmaan nyt ehdi. Saanko olla tukos? Tuolta kuollaan kuule heti ekalla vihulla. Niin se vielä kuin 15 kutiin. No niin, sama käsi taas. Nyt pitää kyllä nostaa tuota senssiä tuolla. Mä en tiedä kuinka tää on näin hemmetin hidas. Se alkoi niinku viidellä. Niin järkyttävä, että mun tästä nostaa. Tuo on jotenkin ainakin parempi. Mietin vaan, onko täällä joku... Movement camera, tuon kontrolleri. Olta nyt kumminkin none. Vähän tuntuu ouolta. Katot. Jännä. Ainakin hemmetin hidas hiiri. Yleensä on niin, että pitää olla joku 0.1 tuo niinku hiiren senssi, että se tota niin... on semmonen kuin itse haluaapi. Tää peli on sitten, että pitää olla maksimilla, että se on vähänkin niinku käytettävissä. Käy niinku urheilusuorituksessa tää peli. Hardcorella tää on, että mä en laittanut sitä Village of Shadows tai mikäli. Googlettelin sitä, niin ihmiset vähän sanoi, että se on aika tyhmä vaikeustaso. Niin. Mikä oli blokki? Space. Tää oli sen kädet ilmaan. Tää niin ei oo sompeja. Nää jotakin kusisia, tota niin... susia. Ai jaa. Nää ei ollut semmosia. Mitä sä sanot, on tyhmä? Ainakin siinä oli jotakin, että... ei... mikään ei mene stackeriin ja... loppupuoliska on kuulemma aivan... tyhmää ja... mitä nyt muuta siinä olikaan, mutta aika moni sanoi, että on niinku tyhmä vaikeustaso ainakin. Että... ja onko se muuten ollut alusta lähtien se Village of Shadows? Onko se niinku alkuperäinen vaikeustaso? Vai onko se tullut jollakin lisäosalla? Ei täällä ole mitään. En mä en tiedä. Mä ajattelin, että se oli joku... tota niin... delsu lisäosa, kun... kuulosti niin siltä. Kun näillä on aina ennen ollut hardcore niin kuin se ykkönen. Mikäs meillä on pistoli tuu? 5 kokonaista panosta. Tänne tiiä, vaan sitten ajattelin, että ehkä päästä sitä otakko. Kukaan ei tuntunut sanova, että joo, se on hyvää vaikeustasoa.
Mä ajattelin, että en mä sitä. Kuulostaa myöhemmin lisää tulta. Tai myöhemmin lisätyltä vaikeustasolta, niin minä sanon vähän semmosia ne vaikeustasot. Tuo pitää muistaa. Ei minun herppi. Eikö mulla ollut herppi joskus? On mulla joku kemifluidi. Eikö niin se taisi vetää se automaattisesti? Automaatti rafting. Tämmöt se kahvi hakee. Pitäisikö nyt hakea pikainen kahvi? Vai odotellaan vielä joku hetken? Mä veikkaan, että vielä luodella ei kuole vihu niin. Tää on joku fappening tapahtumassa äänen perusteella. Nyt se rauhoittuu. Noniin. Mennäänkö sitten tänne? No, laitetaan sitten. Elikkäs. Valitsen sinut. Polognen se tulee katon läpi. Tää on kyllä työlässä tää liikkuminen, kun jotenkin on vähän liian hidas hiiri omaan makuun. Oi! Onks sulla HP:ta jo? Veikkaan, että ei. Ethän sä ollut siinä äsken. Hei, oottakaa se hetki, mennäkö tää rikki? Ei. Eikö ton vihe? Ajaa. Ootas hetki. Kyllä tää kato puukalla vielä viedään. Voi taida kumminkaan oikein blokata järkevästi. On kyllä niinku hidas olo miehellä, että onko henki pois? On näköjä. Katsotaan, kuinka pitkälle mennään. Viistosta panosta. Oho. Miksi on tullut äsken 5? On musta joku nyt väärin. Niin, no, niinhän se on aina. Resident Evil ja pelattavuusjutut. Ei se nyt välitä oikein. Panoksista. Aina 10 kertaa päähän ampuu, että kuolee. Niin, omalaatuiset kontrollit. Meillä niinku Ressa ykkösessä on paremmat kontrolli kuin tässä ainakin. Sen voin heti sanoa. Nyt radio sitten päällä taas. Hello. If there are Eero! Tää on niinku
Onhan tää vähän niinku tankkikontrollit, mutta ensimmäinen persoona. Aidanko tuo vaan puhelaa juttu, että menee hitaammin. Mikä sovi tää nyt oli? Enkö mä tullut tuolta? Ja mä menen sinne sitä takas. P3 löytyy diska. Täytyy ne kattoo. No avannut oven. Mä oon vaan syvästi järkyttynyt tästä senssistä. Onko mulla niinku... Ei, kyllä se menee vielä ylemmäksi. Katotaan. Eikö pääsemme pois täältä? No nyt on jo... Nyt on jo niinku vauhti päällä. Joo, ehkä tuolla lähtee. Katsotaan menneekö. Otetaan tuo 11. Sekin tuntui kymmeneltä vähän hämärältä. Katot. Päivää rinnuska. Tässähän tämä valittamisen päivä, kun tätä pelataan. Se on taattu. Ressaräntti on se paras räntti. Ainakin susimiehiä nyt joka paikassa. Pysy kuule siihen, ei mulla panoksia ampuu teitä. Pysyt kuule siellä vieläkin. Tässä niin riinoska, mitenkäs työpäivä. Mä tiedän, vähentääkö tää vaan niinku damagea, niin tää ei toiminut niinku aattelin. Mennyt niinku suunnitelman mukaan tuo. Ei ollutkaan parry. On nyt mököttää tuossa, niin mä en sinne mene. Paistelin koko päivän kalapihvejä. Niin ootko sä... Eräänlainen kokki tai joku tämmönen. Joku ruokataiteilija. Elä nyt, pysyt nyt siellä kuulu. Enkö ole varmana shiftaa? Barry Burton. Mies ja magia. Mä veikkaan, että haulikkokaa ei kyllä noille tee yhtään mitään. Ovi ei mene kiinni. It's full of flower. No. Hei niin, se oli se joku... On se joku juttu. Jäänkö mä tänne? Hehehe. Ne pälvikalit piilo. Oot. On mulla kun taskut täynnä, onks jotenkin sanoo? Raftinki. Näköjään noin. Saavutettu. Luonnonsarvinta töistä ja työkokeilussa. Joo. Ootko tykännyt? Barry Burton oli mies. Eikö niin tuossa näkyy nuo? Aivan. Vähän satuutit. Olen hidas.
Oot tykännyt, niin on hyvä. Oota. En muista mikä oli pikanäppä, niin mennään tän kautta. Ei, uusi taktiikka. Ai. Ai näköjään kontrolli on hiili, se on hyvä tietää. Eli tuun vähintään monta kymmentä kertaa tekee sen vahingossa. Juostaan pakoon. Nimenomaan kun kello on 4 kaapassa. Veikkaan, että näitä ei tarvis ampua, mutta... On tiukat tilanteet. Tää ehkä vaihtaa tuo kontrolli minun y-näppäimeen. Tää on muuten... Mikä se on? Umpikuja? Nonne. Näkyillä riinosta. Ja henki pois. Ei kai siinä. Missä asti mennyt ollaan? Me ollaan täällä asti. Kohta muuta ehkä tipahtaa vaikeustasoa. Over. Erittäin mahdollista. Niin C-stä kyykkyy. Tää pitää nyt koittaa saada muisteltua. Nikos mulla. Tommonen. Near the fields. Survivors? Le survivor? Eli onko se nyt tehnyt sen aiemman jutun? On se tain. Saattaa olla, että tuo vasen käsi menee aika kosteaksi pelin aikana. Niin se kahvi. Haetaan kahvi. Nyt tehdään pikainen kahvinhakureissu. Niin tullaan ihan justiinsa takaisin. Sieluni vaatii sitä täällä vietetyn ajan jälkeen. Eikö niin ole, tää ei. Tää on jännä, että jonkun takia tässä pelissä ei toimi tuo minun näppäimistön funktionäppä. Se ei vaan
Se ei toimi. En tiedä minkä takia. Blöp. Sitten juon kahvia. Oi, kun olikin kuuma. Sitten, mikä täällä oli meikki? Täälläkö oli se haulikko? Tää tuokin. Niin, sanokaa muuta, jos äänet on liian lujalla, kun nää niinku huutelee välillä. Nää huutelee aika paljonkin. En sanonut. Perkele. Vähän jos sanotte. Eli jäädäänkö me tähän sitten oottelee vehnä ja onkaan? Meillä on noin vauhdikas. Tuntuu, että onkin vaan niin panoksen tukulausta, että... Kyllä, vähän lyö liikaakin. Mitäs mä oon sua jalkaa? Tuntuu, että teillä ei oo oikein kiinnostusta jalkajuttuihin. No. Yritin kuulla hiilata, mutta se olikin pikakäännös. Mikä nyt silleen ei varmaan... Et tarviiko oikee... Tarviiko tommosta nyt niin tietokoneella? Mä voisin ehkä sen pindata johonkin ihan muuhun. Pitääkö kuulla? Kysymys sitten kuuluu, voiko vaikeustasoa pudottaa. Mulle kyllä vähän tulee semmonen fiilis heti, että tää on semmonen peli, mitä mä en kyllä jaksaa suurella vaikeustasolla pelata. Pitääkö se niinku aloittaa uudestaan alusta, jos meinaa vaikeustason tipuuttaa. Ei tää nyt oo mitään. Tänne mä oon käynytkin. Eikö se oli aiemmin, kun mä saan se 15 panosta? Mietin tuossa, että... On minulta huijattu panoksia. Onko nyt mitään niinku... Vai juoksenko mä niinku jauhosekista jauhosekkiin? Tuntuu, että tuo ammuskelu ei oo kovin kannattavaa. Ei halua jotenkin rahaa sieltä saada. Tai menneekö vaan sitten juosten? Kun 10 panosta ei riitä yhden tappamiseen. Ei oo aikaa ladata. Mut katoota. Kyllä mennyt yhden varmaan tosta ainakin ammu. Pieni hyppy käynnissä. Ei oo kärpäslätköä. Hei Harsani. Mut on nyt eri mies. Näköjään. En mä tiedä, tarviiko tommoista quick turnia. Tuntuu, että... Ymmärrän niinku vanhassa Resident Evilissa sen kyllä, mutta en mä tiedä tämmöisessä. Ainakaan itte. Kuoliko se mukaan? Ai. Eikö mulla ole hiiliä nyt sitten? Eikö se... Tuntuu, että mä joskus tein tommosen hiilen niinku itsestään, mutta ei se näköjään.
Niin. Tietty. Mut sitten taas... Pitäisikö kaikissa peleissä olla sitten tommonen quick turn? Ai. Nonne, hyvätin tuppulat. Mitä rippulat? Ai mitä tää nyt tapahtuu? Tonni. Jos mä saakas väistelmään sillä. Kun mä mietin, voiko se periaatteessa niinku makrottaa? Voiko se makrottaa tommoista niinku kääntymistä? Ja eksekuteen. Map ja journal. Joo, pitääkö tässä nyt katsoa, että voiko vaikeustasoa tiputtaa? Vai pitääkö se aloittaa alusta? Joku sanoi, että se voi tiputtaa. Mun mielestä... Ei näköjään voi. Standardtukasuo. Se on se, että en kyllä todellakaan jaksa alusta aloittaa. Ei, kyllä tää vähän omaan makuun. Vähän semmonen kuin olettelikin melkeinpä. Katsotaan nyt. Katsotaan nyt. Avataan nyt tuo ohi mennä. Tuo kyllä aukeaa aika dopsaa, ettei sitä varmaan tarvii edes. Let's. Kaippa minä sitten. Okay. Damn it. En tiedä mitä. Onko tässä hyvä tämä mies ampuu? Tuleeko tähän joku toinenkin sitten? Lataustauko. Ei, se vaatii kaksi. Aivan. Lelelei. Anna sitä leitä tänne. Kaksi panosta ja unelma. Hän on... Ne on ihan solmussa siellä, niin ehkä tää on meidän taktiikka nyt. Kontrolli. Tää on meidän taktiikka. Tää on näitä Patun speedrun-taktiikoita. Ootellaan tässä. Kai tää on ajallinen juttu, ehkä. Miksi mä tähtäisin tuohon alaspäin? Jätkä on irti. Ai jaa. Kyllä yhden henkilön juustot vaan täällä mahdollista. Ei voi useampi juustottaa. Onko se nyt sitten...
Onko loppu lähellä niin sanotusti? No ootellaan vieläkin. Sarakamme taas, jos äänet on liian lujalla. Patu siellä katolla, te mistele menemme. Onko sulle jälkeä? No mulla ehkä vähän se haittaa. Onko tää nyt semmonen ajallinen juttu vai mekkala, joka tuo vaan tuolla muuten vaan? No kun mä tavallaan tiedän, että tää menee johonkin videokatseleen, niin mä vaan tiedän, kuinka se aktivoituu. Tai pitääkö mä ottaa turpaan tältä isolta muuhelta? Hui. Jätkä huijaa. Justiinsa kääntyy vielä. No niin, ja seinä läpi ulos. Tulihan se sieltä. Realismi. Ja näissä tilanteissa voitaisiin miettiä, että onko VR ollut mielessä. Jännä, että kaikki tulee niin naama eteen, että... Onko tämä muuten ainut hetki, kun niillä näkee nuo hevoset? Koska mä en muista, että mä olisin nähnyt hevosia myöhemmin. En muista ainakaan, että olisi joskus kattonut jonkun tappelevan hevosia vastaan. Tai niinku hevos. Ihmissusia. Kadosusia. Ihmissusia. Komiasti paketoit. Ja se helistelee menemään. Survive the lichen attack. Joo. Laikään, eli ihmistusi. Kaksi panosta. Eli tää nyt on se, mistä se kaikki alkoi. On täällä luuttia. Eli tuolta se heitti minut seinän läpi tohon johonkin. Näinkö se meni? Tänään on vähän. En itse henkilökohtaisesti tykkää tämmöisistä aluista. Että on niin semmoista sinemaattista meininkiä, että se peli niinku juksaa. Miks sä muuten menet ihan puukolla kerikki? En oikein ikinä tykännyt. Mä tykkään, kun peli vaan sanoo, että tässä sä oot tämmönen ukkeli, mene video pelaamaan. Ne on ne, mistä mä tykkään. Tarinaa tulee sitten matkalla. No ei kyllä varmaan family-foto tohon menee. Ne voi yrittää. Niitä tuli ihmissosi, kun ihmisen oleminen kusii. No ne. Hienosti rimmautu. Meillä on kartta. Oli joku. Se on lukos. Pääsinkö mä sinne? En mennyt varmaan täältä pääse sinne. Joo.
Sit etsitään kaikki panokset, kun niitä varmaan menee. Tämä on niin tuo Blood Vestor, semmonen kiva esimerkki siitä, että minkälainen peli alkaa niinku hyvin, tai minkälainen hyvä alku, niin on myös justiin se pikainen taustatarina, ja sit siinä on semmonen parin huoneen pätkän tutoriaali, mikä nyt on tietty vähän semmonen, että kyllä mä osaan kyykkyä mennä videopelissä, ja osaan mä myös liikkua. Mutta ei sitä aina tiedä, kun ei osaa. Back to Pasien sehti taas tuota teknosimpanssi. Eikös nää huoneet sitten meni? Täällä oli... Mikä talo? Oliko tää nyt se papparaistalo? Ei tullut reikää lattialla. Mä en tiedä. Miksi siellä se mummo helistelee? Oliko pasianssi nykyään niin, että se pitää niinku ihan erikseen ladata? Että ei oo enää koneella luonnollisesti pasianssia. Mutta tuo Airby. Sitten luotetaan tämä talo, missä ne päästää. Gem fluidi. Airby. Miten sä voit mun puolestani haistaa vaikka kiitos pitkän paskan? No. Paukkapanoksia. Yksi juttu, mikä aina Resident Evilissa kyllä hyvää, niin tää on tämmösiä paukkutynnyreitä. Niin. Panokset. No aina jotakin eläinpanoksia. Shot shells. Water resisting non-corrosive. No niin. Extra long range. Aivan. Mitenkäs mä pääsen sitten kattoo minun ainakin susipanoksia. High power. Missä on ravintoarvot? Handgun. Onko handgun muka erikseen? High velocity ammunition. Tässä on. Tuolle tuntuu jo oudolta kieleltä, mitä tuossa lukee. Kiva tunnelma, no on kyllä. Mutta kyllä sen ties, että tulee ikävä tunnelma, kun pelaa näitä uusia Resident Evilia, kun se vaan pelataan vaan huonompaa Resident Evilia. Ja kyllähän sen niin kuin osas arvat. Onko täällä mitään? Jemma löytyy. Jotenkin vähän jännä tää liikehdintä, että se vähän välillä niinku pysähtyy. On tässä muuten... Niin tässä on... Onko tässä nyt toklejuoksu vai mikä tässä on? Ootas nyt, kuinka tää juoksu toimii? Se juoksee niin pitkään, kunnes mä päästän irti tuplaveestä. Jännä. Että vaikka shiftiä hakkaa, niin se ei lopeta, että se pitää vaan niinku pysähtyä. Ethan niinku lähtee juoksemaan, niin hän ei lopeta vasta, kun niinku pysähtyy koko mies. Jännä. Tuonne ei pääse. Ei, Deitse, tää on huono peli. Fakta. Glory. Fakta ja mielipide sama aika. You shouldn't be out here. It's not safe. What the hell? Hey, can you hear me? It's you. The child's father. Child?
Hey, wait. Do you mean Rose? Is she here? Rose! Rose, yes. Onko tää tehty niinku VR-mielessä, kun kaikki on koko aika naama edessä? Village, what are you talking about? The monsters? Le monster? The castle bell heralds danger. They're coming! No, wait! Where's Rose? Who's Mother Miranda? The bell tolls for us all. They're coming again! Rose is here? On kyllä hemmetin hyvä juttu. Nainen repee ihan kokonaan. Niin, olisiko kyllä kiva talvelle saada semmonen kunnon tota niin... Vituttaa tommoset takahommat. No semmonen justiinsa ja sitten semmonen... kunnon viitta, semmonen... Mikä se nyt oli? Haitekki tietää se. Mikä se Ranger nyt oli suomeksi? Ei se nyt mikään samoaja ollut. Vai oliko samoaja? Semmonen tarusormusten Ranger viitta. Oli se jännä. TikTokissa tullut vastaan, kun Nio Konkari. Strired, joo. Se on vähän niinku väsynyt, mutta vaan Strired. Täällä on taas joku Turmion kätilöt fani. Tai joku tässä... Eikö tuo vähän niinku Turmion kätilöitten logo? Taustalle vaan syntynyt sikiö. Ja nyökkäilemä. In easy to pick lock. No niin. Näinhän se väittääpi, mutta... Mä veikkaan, että ei ole, kun ei aukee. Eihän tässä mitään FOV-slideria satu olemaan tuolla, kun me ollaan kyllä vähän sen niinku... Vähän on ehkä pieni tuo kulma. Mä en kyllä tainnut nähdä siinä. Eipä se nyt muuta kuin sisätiloissa. Pitää kaikkia tavaroita mennä katsoa sentin päästä. Skyrim, joka saa aivan kauhean sillä alkuperäisellä FOV:llä, kun lähdet luuttimaan jotenkin ruokahyllyä, niin sä oot niinku siellä naama siellä hyllyssä asti. Mut sen takia tuo liike on outo, koska se on juoksuun liittyvä. Ja justiin niinku pitkäksi aikaa ottaa stoppia tuossa juoksun jälkeen. Oliko tää nyt joku tallennusmesta, vai mikä sä olit? Joo, te tekevät tuossa välillä, ja who breaks himself, you must wrath. Jäi. No kun mä en tiedä, koska mä paukutan nyt shiftiä ja se ei lopu. Oho, sticky keys. Joo, ei. Ui, sticky keys kauhu on palannut. Viime koneella mä olin ottanut ton pois päältä, mutta näköjään. Sticky keys on vieläkin juttu. Täytyy varmaan ottaa tuo pois. Joo. Mitenkä sticky keysin saa pois Windows 11? Ja mikäs tuossa kiiltääpi? Jee. Yeah. Se on siinä. Ristallia. Tää on ihan niinku... Mikä se on? Ressa nelon. No kun mä oon se ottanut vanhalla koneella pois, niin mä oon jotenkin ajatellut, että se on vaan myös poistunut maailmasta, mutta...
Näköjään ei. Kun mikä se on se... Onko se se yksi peli, missä niinku Pomonakin on Sticky Keys? Onko se se joku I Wanna Be The Guy tai joku tämmönen peli, niin onko siellä niinku bossina Sticky Keys jossakin välissä? Mulla on joku muistikuva, että jossakin pelissä on tahraset näppäimet on tota niin, Pomona. Milloin muuten Kiktu mennään pelaamaan GTFOta? Siellä on saavutukset. Minä näin. Castle Dibidiscus. Mulla ei oo family photo. Jotakin menee masennukseen. Kyllä. Ei ollut perhekuvaa. Ja mitenkäs... Tuon ei päässy. Eikö tuo ollut kiinni? Siinä on linkki, joo. Täytyy katsoa sitten myöhemmin. Risk of Rain, se Sticky Keys. No jos siellä on, niin se on ainakin eri kuin mitä mä ajattelin. Mä en tiedä, onko se se. Joku semmonen aivan apitekain tyylinen peli, niin muistaakseni siinä on semmonen leijuvasti kikislaatikko, mikä ampuu varmaan jotakin avaimia tai näppäimiä. Se on varmaan kuin avainjuttu. Halo? Siellä on kuule vanhan ajan näppäimistö. Aivan napite kai, se on nonni. Sitä tuli katteltua ainakin paljon silloin, kun tää mies vastaa videopelistä pelaili, niin sieltä tuttu. Take out the crest on sin the care of the church, the authority at Luisa's house. Luisa on sitten varmaan, tää on varmaan se kirkko. Joka takana jotakin. Ees peenistä piirretty. Eikö niin tuntuu kalamiesiä? Tuolla on tuo huono ääninäyttelijä ja nukke ja kaikkien lemppari. Paitsi minun. Huono hahmo. Tyhmä hahmo. Tyhmä videopeli. Ennen oli paremmin kaikki ajat ja värrit ja kaikki. Jämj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 
tuosta mun mielestä tuo, mikä Heisenberg tämä nyt onkaan, niin mun mielestä sen ääni ei sovi yhtään tuolle hahmolle, mutta se kuulostaa vaan tyhmältä. Niin kuin, ennen kuin edes yhdistin hänet Astarioon, niin mä oon pitänyt sitä jo. Silloin kun ensimmäisen kerran kuulin tuo hahmon tässä pelissä, niin mä ajattelin, että on kyllä tyhmän kuulon ääni tuohon hahmolle. Että ei sovi yhteen. Mä en yhtään välitä. Muutenkin sen, mä tiedän sen bossitaistelun. Ja se on vähän semmonen... Se taas muistuttaa siitä, että kuinka Resident Evil -kehittäjillä lähtee aina vähän toiminta käyntiin liikaakin. Miettii aina vähän, että jaa, taas kun mennään. Tai kehittäjät taas unohtaa vähän niiden pelin ytimen, että... Maamiin. Pystynköhän mä nostaa tuota? Nelosessa. Tääkö meidän töräyttää joku satunnainen susimies? Tämä. Koko ilta. Tuleeko sieltä joku yökkimään? Tuleeko nyt? Eikö siellä ne mennä? Eikö ne vaan...
Menee puskaan piiloon. Niin se on, kato, mulla on niin aina tää antimeta mielipide, että... No aina. Minä aina tuun sitä ryhmää vastaan ja sanon, että te olette väärässä, minä olen oikeassa. Ei se haittaa. Jonkun pitää aina väärässä olla. Onko nää nyt semmosia niinku... Onko nää aitoja vihuja? Onko nää valevihoja? Vihuja? Katotaas näkyy ne mun pislalla. Niin ainakin Turokista ollaan sitä mieltä, että paras videopeli. Mitäs mä vaan kuule mees sinne? Oppii paha äänelehtimään siellä. Tai ääntelehtimään. Jotakin semmoista. Niin ja Taskari, joo. Turok ja Taskari. Se on vähän, jos meidän pitäisi vetää niinku... semmonen tota niin... yhteisymmärryksen logo, niin siinä olisi Taskari ja Turokki niinku... päällekkäin. Vähän niinku... Vasara ja Sirppi ennen vanhaan, niin... Meillä olisi nämä kaksi siinä. Siinä on mies. Tässä muuten on jonkinlainen, kato, auto-eimi. No tällä nyt ei ole varmaan väliä. Saatan otta jostakin pois auto-aimin. Aim assist. Noni. Näin menee. Kauheet. No. Jääpähän sinä sen syömään. Turhaan minä lähden häirittelemään. En olla oikeassa, jos kukaan ei ole väärässä. Niin. Kyllä mä oon aina itteni nähnyt silleen, että minä olen se... harvinainen ihminen, joka on aina oikeassa. Se on niinku minun supervoima. Kaikki tietävät, mutta loppujen lopuksi en kyllä paljon tiedä mistään mitään, mutta oikeassa on kumminkin aina. Mä niinku silleen haluaisin näitä ampua, kun perhana on vielä joku 10 panosta per mies, niin siellä on jauhoja. Mitenkään tää maamina toimii? Nyt joku voi ajatella, että joku on oikeastaan väärästi tykkääköstään tai ei. No kyllähän niinku joissakin asioissa voi puhtaasti olla oikeassa, joku voi olla puhtaasti väärässä. Kyllähän niitä asioita löytyy. Mielipide sitten taas on eri asia. Matikka on täällä, niin. Elämä on pelkkää matiikkaa. Onko sä nyt nähnyt minut näköjään? Erosti täällä. Meneekö se vaan näköjään näin? Nyt kuule meet siihen antitankkiviivaan. Jytäin. Niin se on, kato jos... Sä ajattelet, että 3 plus 3 on 7, niin kyllä sitten aika väärässä ollaan. Ammutaan tuota kuule takaraivoa ja katsotaan, innostuuko se minusta. Mulla on vehnää edessä. Aijaa.
Niin onko tää tota niin... Mitenkä se menee tää VR:llä? Onko se joku pleikkarin omaa vai? Kuinka se on niinku tehty? Kun se taitaa pitää vähän niinku kikkailla PC:llä, jos haluu VR:llä pelata. Joo. Mä näkin, että tuo VR-maailma on vähän sellainen mysteeri itselle. Tuntuu, että siellä on niin omia alustoja ja mä en niitä kaikkia tiedä. Niin tekee. Aja. Jätkä oli siinä heti. Hei, hyviä tekoja, Patu. Mitenkäs mä nyt hiilasin? Eikö mulla oo hiiliä? Katotaan. Katotaan, kuinka pelin käy. Kristalliskulli. Niin, ne vanhat hyvät ajat pitää ees oppia kuoppaamaan, mutta... Ne on vaikeet. On niin hyviä ne vanhat ajat, että... Mulle on vaikee olla verrataan, mutta... Jotakin romua täältä varmasti löytyy. Jokainen chance on mahdollisuus, tää on. Yllättävän viisaita sanoja yllättävältä henkilöltä. Alkuperäishenkilö siis, tietenkin. Pääsenkö mä itse sitten näitten ylitte? Oho! No johan lähti. Mä varmaan tonne pääsen. Eli, onko täällä puissa jotakin romua? Onko niitä kuin helppo nähdä? Ei, minä on niin Ressa 1-3. Fani, että minä en ole Resident Evilia pitänyt Resident Evilina 4:sta lähtien. 4 oli se, milloin alkoi vahva alamäki. Minä aina voin kyllä Resident Evil 4:sta puhua, että miksi se on huono videopeli. Tai huono Resident Evil, sanotaan näin. Mitä nyt se... Mikä se oli Lutsia? Alko mainittu. Oliko täällä alko mainittu? Close the door. Please. Sorry, mä hyökkäsin tähän taloon. Hey, what are you doing here? Niin, mut sehän on se hassu juttu. Resident Evil 4:ssä on tankkikontrollit. I'm not gonna hurt you. I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors? Täytyy muistaa se. They're all in Louise's house and she's not answering. Ressa 4:ssä on tankkikontrollit. He's an outsider. Niin sekään ei päde. Shit, we're sitting ducks in here. Can your old man walk? Siinä ei ole streifi ominaisuutta. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. Shh, quiet. Must be a way inside. Stay here. Be quiet. And don't move until I get those gates open. No ne oli vaan niitä latausruutuja. Mä en kyllä silleen muista, minkälaista latausruudut oli alkuperäisessä Ressa 4:ssä. Latasko se vaan niinku alueen ja sitten siellä pörsit menemään.
Se varmaankin niin. Hang on, papa. Papa? Mikä on papalla? Voisi ottaa tuon sen veittä. If we don't hurry, they'll... Ressa viitonen on ainakin. Siinä on kooppi. Joo, siis ei... Ei tota niin... Ei sillä kyllä isot markkinat. Varmaankaan olisi nykyaikana, kun... Ihmiset justi haluaa... Niinku grafiikkaa ja... Tota niin... No, varmaan kans niinku tämmöstä ampumista. Onne mä voin tähdätä, kun siellä on ihmisiä. Väskyt. En mä nyt siitä tiedä, mutta... On se, se on niinku... Se on niinku sama, se on sama juttu, minkä takia ei tehdä 2D-platformereita. Mut sitten taas voi, näin on. Ehkä niitä tehdään yhtä paljon kuin alkuperäisiä ressojakin, mutta silleen nyt jos vähän sen heittää esimerkkinä, niin se on sama juttu kuin tota niin, alkuperäisiä Marioita ei enää tehdä, vaan ne on kanssa nykyään niin kuin 3D. Niin se on vähän sama juttu tuommoisissa ehkä residenteissä, että komia pönttö. Kyllähän kuule kelpais. Silleen jännä, täällä on niin kuin nähty istuinosio ja lattian vaivaa, mutta seinät vähän jää ja ikkuna varsinkin. Noin komia kaihtimet niin kuin tyhjyyteen. Niin, joo, jolla niin, materiaalin puute. Niin. Oishan se erittäin mielenkiintoista nähdä, jos Resident Evil -porukat laittaisi jonkun pienemmän osan työstämään semmoista alkuperäistä. Mutta Ressa 1. Kuinka hyvin on Ressa 1 myynyt remake? Se on kumminkin aika tykätty videopeli. Paljonkohan se on alun perin myynyt? Onko se nyt GameCubelle tullut? Aukeeko tää vaan? Eikö niin jo, ehkä mun pitääkin aukasta tää niin. Come on, it's clear. Tää kun lootit hurry, mielessä. Hurry. Took your damn time. You're welcome. Mut se on kans yksi. Ressa nelosessa, mikä kans häirittää itteä aina kun puhutaan siitä, että Ressa nelonen on niinku Jumalan luoma ja Ressa Viitonen on sitten tota niin kämäneen huono ja aivan tyhmä videopeli, niin Ressa Nelonen ja Ressa Viitonen on kumminkin tietyissä osissa hyvin lähekkäin keskenään. Ei ne loppujen lopuksi paljon eroa. Jos joitakin kohtauksia otetaan varsinkin Ressa Viitosesta pois, siellä on tietty semmosia vähän erilaisia kohtauksia, mutta Ressa Viitonen on aika luonnollinen jatko Ressa Nelosesta. Vähän niin kuin jatkuu siitä, mihin Ressa Nelonen loppu. Ja Ressa Nelosen loppu on vähän kyllä semmonen. Se on vähän kehno. Hello? Anybody home? Maybe a familiar voice. Luisa! Open up, it's me, Elena! Luisa. Stop shouting. You'll draw the monsters. Julian, calm down. Who's this? A friend. Stay back. Father, for God's sake, Julian, let us in. No, don't smell the blood. You'll endanger us all. Ja mä en ole sitä pelannut. Kerran mä olisin käynnistänyt, mutta en sitä käynnistänytkään. These people want to let a dying man into our home. Come now, these people. Sen takia ajattelin, että tällä voisi olla vähän enemmän toivoa. Come now. This way. You're not from this village. No. I'm Ethan.
Yulian, go make yourself useful and check the grounds. I said go! Well, if Elena trusts you, then so do I. Come inside, Ethan. Wait here. I'll check on the others. Sinne jäi mies. Ei kuule ampunutkaan meitä. Hei, taas pääsee tallentaa. Bydydydyn. Minä vaan haluaisin alkuperäisiä Resident Evileita. Kun niistäkin voi tehdä hemmetin hienoja. Niin kuin Resident Evil 1 remakeista näkee, niin kyllä niistä voi tehdä näyttäviä pelejä. Koska siinä voi oikeasti tehdä niinku kameratyöskennellä paljon. Se on vähän niin kuin jos hyvä ohjaaja ohjaisi semmoisen alkuperäisen Resident Evil pelin, niin voisi olla aika kova. Luisa, te broken again, te kamala laissa, kun te kertoo mietitään vinterin, Ernesti. Tää se varmaan pitää bändoida se. Niin on tiiä. Missä on Ernesti? Oho. Vas. Jämähkät verhot. Tai Mikkeli. Mamma mia, Ernesto. Mitä niitä pitää olla? Käsiliikkeitä, Ernesto. Come inside, the others are waiting. Täälläkö nää... Onko Ernesto täällä? You're gonna get us all killed. Quiet, Anton. He helped Leonardo and Elena. Oh, no, jumpscareja. Niin. Kyllä tääkin tuntuu vähän seiskalta siinä mielessä, että kaikki on sun kasvoilla. Kaikki tulee päin näköä. Justiin miettii sitä, että onko VR tehty mielessä, kun seiskahan oli selvästi tehty. A stupid, wailing bitch! And you! You drag a bloody man and an outsider in here like it's nothing? And expect to be all safe? There is no safe! Ei oo kassakaappi. Every sorry bastard out there has been ripped in half. But tomorrow? Tomorrow we'll all be dead. Just like her damn husband. Put a sock in it, Roxanna! That's enough! This house has protected my family for generations. And drunk or not, you are all welcome and safe in here. Whatever. Can someone please tell me what the hell is going on here? We don't know. One day Tämä we were quiet, devout village and the next... The monsters came and attacked us. Pahemmin välittänyt hahmosta. They kept coming. Wait, Louisa. Where is your husband? Did they? No. Saisi kuule tulla Barry Burtoni takaisin. Barry Burtonin oma trilogia. He went to get help. Yes, yes, that's. Käydä läpi kuule kaikki Barryn elämänvaiheet. Let us pray for him. Pelataan ykkönen, kato Barryn. Se oli se ensimmäinen videopeli. Siinä on kuule valintojen maailma. Ollaanko Veskerin kavereita vai ei? Siinä kato olisi multiple endings, choices matteri niin päin pois. Se voisi olla semmoinen kato survival horror ja semmoinen. As the midnight moon rises on black wings, mikä se nyt te olis? So we make our sacrifice. Ei nyt ihan draama, mutta semmonen. In life, ristiriitaset olot. We give you glory, Mother Miranda. Now, the tea should be ready. Come help me, Elena, please. That prayer, I've heard it before. There was an old woman near the graveyard. Give me the hag. Dumb bitch is crazy as a bag of rats. There is wisdom in her devotion, though. And I hope it protected her as it should. No, se Eska oli vähän semmonen erilainen. What are you doing?
Leonardo, what's wrong? Leonardo, Ernesto. Mihinkä se meni? Ai siellä. Paljon on tommosia kohtauksia, että tässä on ihmisen kasvot, katson niitä. Onko turhia panoksia? Let him go. You dang. Lena? I said no! Mikäs tää oli? Oliko tänne Leonardo? Hey, that wasn't your father anymore. You did the right thing. Yeah. Elena, Elena, no. There's nothing you can do. Papa! This entire place is collapsing. The loot there. You couldn't save him. He was already gone. Leave me alone. No, we're getting out of here. Together. Niin, oliko siinä pumppu ääni? Mut joo, sehän on tuplapiippu tuo. Se on vaan päällekkäin ne piiput. Oliko siellä? No mut sehän on yksi parhaista videoista on se vanha sketsi, se tota niin Pump Actions in Hollywood tai in Movies tai joku semmonen. Niin. Kannattaa katsoa YouTubesta, jos jaksaapi. Mut siinä justi. Eikö se itekään kurkkaamassa? Niin sä oot nähny jo. Se on. Se on justiinsa hyvä. Kuinka pumppuhaudukot oikeasti toimivat? Koko aika vaan pumppaa menemään. Joo. Eikö ne jotenkin metsästysjuttuja usein nuo tommoset niinku... Tota niin... Päällekkäiset tuplapiiput. Tuplapiiput. Trukki. Ai jee. Wow. Kisaa montaa paljon jo. Pom, pom. Regina Rossi. Regina Rossi. Kaikki on samaa. Krama Barba Neagra. Kyllä mä osaan puhua italiaa. Olen käynyt Italian alkeiskurssin. Onko tääkin sitten Italia tää? Brasi kipkos. Tää on niinku kaalissa kiinni paprika. Simuloi tuo linnustusta. Joo, mä en tiedä nostetusta mitään. Muistaakseni se olympialaisjutun, minkä katsoin, ja mä tiedän oliko niillä tuomassa, kun ne ampui niitä lautasia justiinsa. No kyllä varma. Eli jännää kattelua. Silloin viime olympialaisissa. Mitä mä sitä tarvin tällä screwdriverilla? What are you thinking? Step back. We can bust out with this. Ettei nyt kävis kuinka. Hit the gas. No mitä jos en? Hmm.
vähän turvallinen. Turvallinen tapa. Auta kyllä liekeissä jo. Tätä tapahtuu oikein. Oletko hyvä? I'm fine. Let me back up again. The fire. There isn't any time. Valintojen maailma kyllä, että valintoja, valintoja. Grab on. Hurry. Eiköhän nuo lankut olisi lähtenyt jollakin helpommallakin tapaa kuin että vedetään autolla kahden seinän läpi. I know. Tai mitäpäs minä tiedän. You're kind. I hope your family is safe. I do too. Once we get out of here, maybe you'll get. Mähän sinäkin menehdy kun ihan justiinsa. Come on. It'll hold. Sitten on surullinen hetki, kun meille on kasvanut tämmönen älytön tunneside. Melkein muistan sun nimen. Taisi olla Elena. Hei! Hei, don't talk like that! We'll find a safe house to put you in until I can find my daughter. My hunch is she's in that old castle. No. That place is full of nothing but blood and death. And I don't want to be alone while you're... Father? Oh. Elena, no! That's not him! Not anymore! He said my name! Father! Wait, it's not safe! No. Stay there! Viisaita valintoja taas. Give me your hand! Ethan, go! Save your daughter! Elena, don't give up! Jees, jees. No niin, lähdetään luuttimaan, lähdetään meneen. Why is everyone dying on me? No ehkä kun sä vedät sisätiloissa kuule rekalla tai trukilla millään ja seinien läpi. Se voi olla vähän kuule etaanin omista valinnoista kanssa kyse, miksi täällä ihmiset kuoleepi. Ei sille, että se on sun vika, mut. I just don't get it. Valinnat on ollut vähän erilaisia. Olisiko se ollut parempi vaan ajaa sen toisen seinän läpi, kun tuo varmaan oli joku niinku autotalli, missä tuo auto oli. Minkälainen se oli se toinen seinä? Olisiko se ollut helpompi siitä mennä kuin silleen, että mennään tämmösen tiiliskiviseinän läpi. Why the fuck is this happening again? Shit! What? Tilanne päällä, adrenaali juoksi ja niin päin pois. Tässä mennään takas sisälle. Mitäs me nyt? Mitäs me tästä saatiin? Tuntuu, että me ei paljon nyt tota niin. Ruuvari me saatiin. Tietty uusi ihmistäkö piti kuolla sen takia. Ihan niin sanotusti vörtti. Eikö niin ole? Tämä mies oli vielä täällä. Tämähän mies oli täällä. Kumma kun se ei muuten huutanut mitään. Onko se täällä niinku ootellut pitkäänkin tuota kuristushetkiin? Joo, tälläkin oli. Tuntuu, että on aika monellakin tuplapiippuset haulikot. Tuplapiippu-pumppuhaulikot. No varmaan nyt tämän kylän erikoisuus. Täällä kopisee. Niin, onko näissä mitään kiiltävää?
ehkä jos Lurkista Arse. Vielä Lurkhailoja. Tää niinku silleen aika hyvin pyörii kans tää peli. Ettei tää nyt kovin isoa aluetta renderöi, mutta... Tää on kivan näköinen Death. Videopeui. Yes. Death has visited them all. Mitäs meillä on mitä nykynoita käsketään häipymään silleen vihaisesti? Nykynuorta käsketään. En kyllä tiiä. Skipida vittu. Pitäisikö sulla olla tota niin, onko sulla joku huutomerkki Lurkki sun kanavalla, kun pitäisikö sen olla sit semmonen, että skipidän vittuun täältä? Kumminkin tää on niinku vähän sun brändiä tää skipidi. Se on nyt tullut. Sun pitää nyt vaan hyväksyä se. Twitchin Skipidein striimi. Mä en tiedä mitä Skipidi tarkoittaa loppujen lopuksi. Mulla vaan on kummeleista tämä Skipidi Veinau. Vaan nykyään se on joku muu juttu Skipidi. Niin. Skipidi on tullut tietoisuuteni enemmän Arsen kanavalla. Enkö niitä oli lukossa? Tähänkö me nyt lyödään meidän naamat? On tämmönen. Tulee muuten mieleen, Vaasassa on semmonen patsas, mikä on joku... Onko se joku neito ja imppi vai mikä se on? Mut siinä on semmonen tämmönen sarvipäin. Onko se sarvipäin? Joku tämmönen paholaisen näköinen ukkelija. Sitten siinä on myös joku nainen. Siellä oli kato aina Pokemon sali, niin tuli siellä käytyä Pokemon Go:ta kun pelas. Skipidisti suihkun lattialle. Hei, hyviä Skipidi-suihkuja. Nothing but blood and death. Skipidähän nyt vittuun siitä. Näin karusti sanottuna. Onko tää syvä meri? Mä kyllä ikinä tiiä. Yleensä täällä on jotenkin kananmunia tai kaloja, niin katsotaan onko täällä. Ressa nelonen oli ainakin yhtä kalaa. Eipä täällä taida olla mitään. Mietin vaan, että onko mulla jäänyt jotakin... Vai olikohan tässä joku semmonen kartta, millä näki kaikki nuo tota niin... Kaikki nämä aarrejutut. Hei, nytkö tulee kehno ääninäyttelijä. On semmonen muistikuva, että tää on vähän sen näköinen paikka. Kyllä tää vähän sen näköinen taitaa olla. Mä oon nähnyt, kun tää peli on pelattu silloin, kun tää julkaistiin. On semmonen muistikuva. Kyllähän se on niin. En tykkää yhtään tää äänenäyttelystä. Who the fuck are you? Oh, you're not local. Sorry, hei. Minun mielipide. Ei haittaa, se joku tykkää. Mother Miranda is gonna love you. Mulle tulee niin pienesti mieleen yksi yläasteelta tuttu, joka yritti puhua myremmällä äänellä. Ja se kuulosti niin siltä, että se niinku puhui ihan vattasta asti.
Nyt sä mietit, että tota niin. Aina sanoi, että en mä muuta mun ääntäni. Mut se vaan kuulosti niin tyhmältä. The man is of no real use to anyone else, and my daughters do so love entertaining foreigners. Tämän minä muistan jotenkin tämän kohtauksen. My daughters and I shall deliver to you the finest. Way ugly, I wanna see. He's awake. Brother, shut the fuck up. Kauhean melu. Tuli muuten mieleen, olisiko pitänyt laittaa Japanin äänet. Oh, so gauche. What do we care for bread and circuses? The man thinks... Taisiko tähän laitettu vielä kuin Japanin äänet? Olisiko vähän kovaa? Tai Espanja? Italia? Ernesto Leonardo. Some of you were less persuasive than others, but I've made my decision. Se on kans jännä, kuinka mä saan semmosen innostuksen niinku isoista melevehkeistä. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Give the mortal to me, and I will ensure he is ready. Shut your devil! And don't be a sore loser! You'll find your food somewhere else. Quiet now, child! Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision. You wouldn't know responsibility if it was welded to them. Oh, keep growing. One day your head might actually fit your ego. Fight. Hey, don't I get a say in this? Silence! My decision is final. There will be no argument. Remember from whence you came. Left 4 Deadia pelasin saksaksi aikoinaan. Se oli hauska. Lycans! And gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin. Let's see what you have. Ethan Winters. Okay, kuule mitä se sanoo, kun täällä kaikki huutaa taustalla. Kaikki myyttää. Tämä en muista jotenkin. 4, 3, 2, 1, Hunt showtime. Jösses Ristus. Kai mä menen tänne. Silleen muistan tota niin yhden kohdan täältä ainakin. Se on sitä. Ai se on sitä elokuvamaisuutta. Aina pitää leikitellä. Ja aina mennään yläkertaan eikä pihalle. Onko se tuossa kuin reikä? Ei täällä luuttia olisi kumminkin. Luutti on tärkein asia aina. Joo. Tämän minä muistan. Eikö tänne pidä mennä jemmaan? Ehkä. Toivotaan ainakin. Se mitä mä kattelin just niinku yks tätä striimas, niin tässä kuoli useamman kerran, kun ei huomannut tulla reikää tulla. Niin se on näköjään jäänyt itsellä muistiin. Luuttia. Kenellä muulla lähtee vitseri soimaan, kun löytää rahaa tässä pelissä. Witcher 3, hyvä peli. Kannattaa pelata. Kakkonen, myös hyvä peli. Ykkönen, hyvä peli, mutta
kontrollit on vähän mitä on. Siitä tuleekin joku remasteri, niin sitten voikin varmaan Witcheria suositella. Witcher on niin vaikea suositella, kun siinä on aina vähän se, että pelataanko ykkönen vai ei, niin... No se on vähän semmonen se ykkönen. Niin se oli vähän kyllä tommonen tiukan oloinen paikka. Ja niinku... Täälläkö se ootteli minua tämä Astarion? Takai se Astarion oli, tai no se, mikä se ääninäyttely nyt onkaan, niin kai se oli Astarionina kumminkin ihan ok. Mutta en kyllä välitä hänen Heisenbergistä tai mikä toukkelin nimin olikaan. Se puhuu vähän silleen jännästi. No vähän jotenkin tuommoinen ääni, niin jotenkin vaan kuulostaa oudolta. Ehkä se on vaan minun korvat semmosia, että ei vaan oikein. Ei lähe. No luuttiin. Tää korvat on korvia. Näinhän se on. Tai se on sama niinku musiikkimaku. Kaikki ei vaan oo kaikille. Tuon ääni ei vaan oo minun korville suunnattu. Varsinkaan tuolla. Palleesta asti tulevasta äänestä. Onko täällä joku... Voinko sen lennosta vaihtaa? Ei. Voisi languakin. Pitäisikö ottaa Japani? Joo. Onko se vähän sitä? Eikä tuo olisi ollut erinomainen ääninäyttely joku mupetteihin vai muppetteihin, mitä ne nyt ikinä onkaan. Niin täällä on tää minun näköinen ihminen. You, jos mulla olisi hiuksia, mä olisin ton näköinen. How do you know my name? Anyone who is anyone has heard of the likes of you. A hero searching for his daughter. Though I must say that castle arouses suspicion. Yeah, and so do you. I am but a humble merchant. Here? Useimmullakin on niin, että japanilaisissa peleissä harvoin tykkään niiden englanninkielisistä ääninäyttelijöistä. Koska siinä on joku juttu, mitenkä ne tekee englannin käännökset. Ne tavallaan niinku, ne puhuu niinku japanilaiset, mutta ne puhuu englanniksi. Varsinkin joku JRPG-pelit, niin ne ainakin kuulostaa aina oudolta, kun siellä ollaan niin kuin hyvin innokkaita ja korkeaäänisiä englantilaisia kaikki. Niin mä en ole siitä oikein ikinä tykännyt. Ennenkin mä yritän niitä ainakin pelata aina. Tulla. Japanin kielellä. Sitten ei aina kaikkia käännä, niin se on vähän vaikeaa. Niin tää on joku traumapäkkibonus. Niin tää on tämmönen huijauspistooli. Todennäköisesti. Ja tämäkin näköjään. Elikkes. Mitenkäs tää toimii? Tämä on Gunsmithy. Lemmy. Securing goods is more important than. Tekään tässä muuten menee tuo. Jos tässä päivittää lippaan koon, tuleeko se lipas täyteen? Sehän on se tärkeä juttu. Eli mä voin nää myydä heti. Mun mielestä. Veikka, että näitä ei pahemmin tarvi. To think I would buy such things. Mut sitten meneekö nää johonkin? Kun tässähän tulee niitä AR-juttuja, mihin laitetaan jotakin jalokivijuttuja, niin mistä mä ihan tykkään.
Mä sitä varmaan vitti myy. What are you buying? Just something an old friend of mine used to say. $9,000. No eipä tarvi miettiä se ostoa näköjään. Tuo tuo haliukko. Mehän ollaan ihan hemmetin köyhiä. Paljon tuolla päivittyy. Eihän meillä ole varaa mihinkään. Eihän meidän tarvitse miettiä mitään. This is all an investment, Ethan. I look forward to seeing the fruits of your exploration. Mikä et siinä? Olen köyhä, sori hei. On tää kyllä niinku hienon näköinen peli, ettei siinä. VR-nä varmaan justi kivan näköinen. Jos on yhtään varmaan hyvät VR-lasit, mä en tiedä kuinka ne oikein yleisesti vaihtelee, mutta noissa justi mitkä Matskilta sai lainaa, niin niissä taitaa olla pienemmät resoluutiot, niin ne on vähän kauaksi varsin kun kattoo, niin se on vähän epätarkkaa aina. Bella Cassandra Daniela. Onko tuo nyt sitten... No on se aika lukossa kyllä tuo ovi. Nyt se sitten antaa tietenkin tuota rahaa kauheasti, kun... En enää voi käyttää. Mun sijoitella ne vähän tonne aiempaa. Olisiko täällä semmonen... lataus, tallennusjuttu. Mies sinä olet? Mä haluaisin ehkä laittaa ne japani äänet. Haluaisin nähdä, onko ne minkälaiset. Se on niinku kiva, että tässä on tämmönen kumminkin yksi pätkä tämmöstä vanhaa kunnon mansionia. Eikö niin joo, tää menee varmaan siihen videopätkään. Ei täällä on tämä. Tehdään näin. Tallennus. Quit game, mutta jos joo, return to main menu. Options. Ei, options. Tässä on vähän huono tää hiiri tässä valikoimassa. Tai valikoissa. Suomea ei varmaan löydy. Katsotaan. Nyt lähtee kuule japanit. Nyt kato Vatski ja Seesku tarkkana, jos on paikalla. Niin... Nyt tota niin. Nyt voitte... oppia samalla. Tää varmaan tulee paljon justi konivitsivää etänäroo. Sen tyylisiä asioita. Joo, niin on näitä. Justiinsa näitä. Tarvinko mä joku pallon tohon? Sama pöllökirja, tuo joku hitti. Penasaan. Ero. Onko nuo varpaita vai mitä nuo? Eikö tuo vähän varpaalta näytä tuo? Eka katsoin, että siinä on peeniksiä rivissä, mutta se on varmaan vaan kuule varvus. Siinä on taas pöllökirja. Erittäin hitti tuote ollut täällä. Missä me ikinä ollaankaan? Vedetäänkö mua nyt jalasta kohta?
Mascot engine by the gate, only when you should be saved. Aja nyt, vedetäänkö. Hyönteiset sit tulee vetää jalasta. Dada. Tää naurako niin kovaa. Otakonotsi. Kyllä. Minä en myöskään tykännyt näitten ääninäyttelystä, näitten mitä on kuullut. Kind out. Okaasama, atarashii emono jo. Kinokiku musume tachi da koto. Bankai. Kyllä mäkin osaan japania. Misete chodai. Maa, kore wa Ethan Winters. Ototo no bakarashii game kara nihimuse. En oikein kuulu Ethanua. Sore ja gimmi sasete morao kashira. Winters kyllä kuulu. Hai, okaasama. Hai. Taas samaa käsi. Tää on tää meidän sama vasen käsi. Kärsii koko aika. Koomi ga nukete kiteru. Nara hayaku itadakimashou, okaasama. Dame, watashi ga tsukamaeta no. Kenka wa oyame nasai. Maza Miranda e tsutaeru no ga saki yo. Sore ga sundara. Tappuri tanoshimasete morau to shimashou ne. Tsurushite. Sitten, onko Japani se valinto? Oi. Annetaan Japanille mahdollisuus. Kun mä en kyllä kauheasti välitä noista englantilaisista muutenkaan, niin... Niin... Tää Ethan ei kummiskaan nyt ihan... Yly heti itteensä. Mutta ei kyllä se alkuperäinenkään. Tässä vaan kuuluu paljon Nanda jo. Nani. Käet on kipeät. Pitäis aina olla semmonen uhmaavan kuulonen vanha japanilainen mies ääninäyttelijänä, joka puhuu vähän, mutta asiaa. Semmoinen pitäisi olla aina. Semmoinen vanhempi mentori, joka löytyy niin varmaan joka ikisestä animesta. Tämä on nyt minun. Minä sanon, että komia tuoli, mutta sehän on ihan niin kuin paskassa. Siellä raavittu menemään. Ei ollutkaan. Ja sitten voidaan kysyä, miksi laittaa tyhjiä laatikoita? Miksi siellä voisi olla vaikka 10 deleleileleitä? Se on vaan tylsää, kun siellä on mitään. Eikö niin joo, täällä on näitä... Mä voin karttaan laittaa mitään merkkejä, kun en varmana tuu muistaa sun olemassaoloa. Olis varmaan hanska hyvä, kun meidän käet kärsii koko aika. Ei nyt mennä ihan vielä sinne. Jäi! No, mennään sinne. Näköjään joo. Hei Kusmo.
On siinä ainakin tuo jäänyt. Kato. Meidän lemppari porilainen taas löytyy. Hänellä on ystävä mukana tällä kertaa. Eli Rottas. Joka saattaa olla tänään livessä. Sanonko se soppas, että se on, meinaa tänään striimutella? Jos haluatte Twitchissä nähdä livenä aitoa porilaista, niin käykää kurkkimassa soppasta. Kummallista porukkaa, niin se on. Ei se. Porilaiset on porilaisia. No niin, nyt on jo vähän paremman näköinen laatikko. Vähän tympeitä laittaa semmonen avattava laatikko ja sitten siellä ei oo mitään. Se on niinku tehty ihan vaan pettymystä varten. Tuo jo vähän parempi. No, se on hienosti muuten ympäri. En kuule tiiä, ystävä hyvä. Hei Ponkki. Se on. Pelataan. Valitetaan uusista Resident Evilista. Ennen oli asiat niin paljon paremmin edelleen. Onko tää Simmo on täällä? Onko mä sitä repiä tuon irti? Onpas hyytelöväin. Eikö se käänny? Ei näköjään. Se on vaan ihan tämmönen hyytelö. R4 on se vihaiset espanjalaiset videopeliin. Se on se. R5 on sitten se Afrikan toimintaelokuva, mikä on myös co-oppi. Puutone on sitten se Michael Bay-elokuva. Tää on ainakin parempi ääni näyttelijä, tää myyjämies. Tällä on ainakin heti hyvä ääni näyttelijä, vaikka en sille tiedä yhtään, mutta äänensävy on ainakin semmonen. Hienoa. もちろんです。すもパイナッツ。昔の友の口癖でしてね。 No, me ei ole kyllä rahaa paljon saatu lisää, että täällä kyllä on tää haulikon pati resepti. Mä vähän veikkaan, että tuota ehkä ei tule löytymään mistään, josko se järkevä ostaa. Vie minut pois täältä. Stekina tabi ni narimasu yo. Inventory. Onko täällä mitään? Onkohan tää vaan ihan myytävä? Tai täydensä sanoa, että tässä on survottavia kohteita. Jätäkö näppäimet menee vähän, kun escapeillä ei pääse näistä pois, mikä on mun mielestä häiritsevä. Mä koko ajan painan escapeen. Eikä, kai tää voi vaan myyä. Vähän jos kiillottais, niin nostais hinta. Ai niinku onko Stalkerissa ihan venäläiset äänet niinku normaalisti?
Mä oon jotenkin Stalker-modia pelannut tunnin pariin. Sen enempää en oo pelannut Stalkereita. Mä odotan ja toivon, että Steamin Stalkereihin tulee Steam-saavutukset. Koska tota niin... Siellä... Ne on konsoleille tullut semmosessa bundlessa ja niissä on konsolisaavutukset. Painajainen. Hei kyllä. Mites on mennyt? Onko ollut maailman matkailuja? Eikö niin? Minkä mä tuon? Onko ollut hirveä kiire? Ostetaan tää haljukko. Tuskin tätä löytää. Olepa hyvä. Onko tääkin sitten gunpowderia? Gemfluidia. No on hinta. Olen paljon kuluttanut tuota HP:tä, kun minä otan turpahan. Tuo kuulostaa vähän niinku zombilta, kun se haukottelee. Ihan niinku ilmiselvä. Epäkuollut. Mitä tämä tuli? Niin mä mietin just, että... On tosta jo heroja näkyy. Ja. Kuule, vähän annetaan rasengania näille vaaseille. On tullut se myyjä vai minä? Niin, eipä ole kuule kaukana joulu. Alle 2 kuukautta joulukuun alkuun. Ja mäkin ajattelin, että jos mulla olisi yhtään hiusta päässä, niin mä olisin ton myyjän näköinen. Tää on justiin tämmösiä kippoja, mitkä saa mummolta. Ne pitäisi myydä aina paketissa pois ja yksi puuttuu. Just semmosia. Hei, Randalls. Tai niin, stalkerit kyllä kiinnostais, mutta... Olisi kiva saada niihin se joku päivitys, mikä on vähän niinku konsoleille tullut. Ja tietenkin Steam-saavutukset. Nehän ovat elämät. Vastaisiko muuten Sigdu koskaan siihen GTFO-hon? Tästä mä vaan välttelin Sigdun vastausta. Nyt mä oon muuten täällä. Meillä on se silmämuna, mutta mitä me sillä silmämunalla tehdään? Tuskin se nyt tohonkaan menee. Jei. Ai onko siinäkin Steam-atsit? Perhana. Nytkö se joutuu ostamaan? No mulla on kyllä vielä se kreikkalainenkin pelaamatta läpi. Meneekö tuo silmämuna sit siihen? Tuo on tommonen vetinen silmä. Hei! Eikä se nyt tähän menee. Ai jaa. Eikö you can't use it here? Mihin mä sitten laitan tuon? Tuskin se nyt näihinkään menee. Mä jotenkin naamareita. Tuskin tämä aukee. Onko tuo nyt tuo duke vai? Mistä tuo ääni tulee? Eikö niin täältä meidän... Eikö ei? Mä oon hämmentänyt. Mortis ja Adams. Niin onko se... Ja se on se... Tota niin... Äiti. Äiti hahmo. Tää on tää vipu, mikä ei toimi.
Tää on sininen, niin täällä on mitään. Kyllä, Steam-saavutukset on elämä. Tuota mä menin läpi, mutta siellä ei ole mitään. Täällä on vaan tuo juttu. Se tuskin aukee. Silmällä. Intialaista kuraposlii. Se on vähän. Eikö niin yläkerta? Mä täällä varmaan käyn. En mä tajunnut. Ensimmäinen pusle päihitetty. Gears Tactics. Mitä? Eikö pelannut läpi? Mun tää varmaan aloittaa joskus uudestaan, kun pelasin sitä silloin joskus viime vuonna. Niin muista enää miten. Vai mennäänkö vaan sitä jatkamaan? Hei, mulla on sun silmä. Kaaripa kun mies kohotti näissä, niin en tiiä. Hyttysiä. Taas ollaan Edwinin polulla. Tämmössä se oli sielläkin. Nyt onko sä nyt härnää mua? Hei, Patu laitettiin japani äänet. Kyllä. Mut hei, onko tää umpikuja? Ei. No mä en oikein tykkää noista englannin ääninäyttelijöistä. Mä ajattelin, laitetaan kenties alkuperäiset äänet. Suomi ruppeis kyllä kovaa. Mut ainut on vaan se, olisiko se suomiduppi semmoista, kun joku elokuvat on. Joku suomalaiset elokuvat on niin semmoista, onko se niinku sitä kirjatekstiä, semmoista luonnotonta puhetyyliä, että ei kukaan ihminen oikeasti puhuisi noin. Se ei oikein vaikuta kovin luonnolliselta. En mä tiedä, onko se sen takia, kun Suomessa on niin paljon kumminkin murrejuttuja ja kaikkea tämmösiä, että se kuulostaa niin oudolta heti. Minä ryömin. No niin. Lähen menee. Niin. Kun se olisi yksi ainakin, missä lähiaikana huomasi sen, mutta se oli tietty vähän erilainen elokuva, niin oli se Jorinhon tämä, mikä emeraldi soturi se nyt olikaan, jadesoturi, niin siinä on paljon semmoista hyvin luonnottomalta kuulostavaa niin kuin dialogiaa tai puhetyyliä, mutta se on myös vähän, niin kuin joissakin kohdissa, kun on niin sanottu normaali tilanne, missä olisi normaalia puhetta, mutta se kuulostaa vaan niin oudolta. Sitten siinä tietty on niitä runollisuuksia varmaan kans. Mut joku on vaan niin semmoista, että tuntuu, että siellä selvästi luetaan käsikirjoitusta, eikä niin koiteta olla niinku luonnollisia. Joo, sivutehtävät sitä itsekin. Muistelin, että niitä pitäisi varmaan tehdä siinä. Niin en mä sitä varmaan striimaisi sitä Gearsia. Tai varmaan voisi joskus pelailla itsekseni sitä. Joo, mä pelasin siihen ekaan bossiin astikko. Tai sen jälkeen. Se robottimies. Mä en tiedä, onko mulla
sitten sen jälkeen ollut, että en ole sen jälkeen pelannut. Mitä me ammutaan täällä? Trust in light. En tiedä, mä kyllä tykkään pitää nuo valot pois päältä. Vai mennäänkö tähän näinkin? No. Pimeys on parasta. Täällä on käynyt jollekin huonosti. Ja sen tää polve osuu. Vähäks pimeet. Mut niin. Suomi dubit ois kovia. Samaten kaikki suomi käännökset. Nehän on hyviä. Niinku Rimworld. Oh, on näköjään taskulamppu. Rimworldissa on hyvät suomennokset. Täällä joku vetänyt seinällekin nämä. Joo. Katsotaan löydetäänkö me se yksi paikka täältä, kun se on mulle jäänyt muistiin, mutta katsotaan. Onko täällä jossakin seinäkirjoitusta? Menee hiljaisuutta terveen. Eikö niin? Hiljaisuutta terveen. Eikö niin ole täällä tää? Hulk Hogan on ollut paikalla. Help me, brother. On se vieläkin hauska. On se vieläkin hauska. Tai että. Tätä mä oottan niinku 3 vuotta, 4 vuotta. Peli out. Pelipuoli out. Oho. Onkin paperia kuluu. Se on vaan harmi, että suomikäännöksellä ei taida oikein olla silleen kysyntää. Pitäisi olla semmoset tilastot, että kuinka moni käyttäisi suomikäännöksiä. Ehkä jos siellä olisi näitä vanhempia ääninäyttelijöitä, niin ehkä se olisi ihan kova juttu. Niin kuin vanhoista Disney-jutuista ja tämmöisistä. Nykyään tuntuisi, että siellä olisi varmaan kaikkia putousnäyttelijöitä vaan, ja niitä nyt ei kyllä jaksaisi kuunnella. Suuren meren suola ja uskon sydämen totuuteen. Noniin. On vähän niin kuin nämä 2090-luvun elokuvat, kun niitä suomennettiin, mitä elokuvien nimiä, niin on aika eri. Nehän on hyviä suomennoksia nämä, oliko se nyt Mankelissa ne biisit? Mitä niitä nyt oli? En mä muista, mitenkä ne meni. Oliko se nyt se Scorpionsin biisi, se... Ei se muuten varmaan Scorpions, en minä muista. You're my heart, you're my soul, ota kiinni. En varmaan ota. Mut se on jännä juttu tuossa. Tietty se on varmaan vähän, että teema pysyy kohillaan, mutta sitten tehdään niinku sopivammat sanat, mutta on ne kyllä yleensä niin erilaiset, että silleen on. Tietyllä tapaa se on kiva, ettei niitä enää suomenneta, varsinkaan niin kuin elokuvien nimiä. Ei niitä varmaan enää suomenneta. Se on nykyään vaikeeta muistaa, mikä elokuva joku on, kun muistaa vaan sen suomenkielisen dimenni.
Ei sitä tiedä, mikä on se alkuperäinen nimi. Cars oli auto. No se on jopa mennyt oikein. Täällä on vihu. Mitä oli kuin muukin. On näköjään. Ei. Näitä on niinkin paljon. Ei ole vielä yksikään kuollut. Päätäkö mä tulin? Kyllä. Kuinka äkäisesti sä tuut läpi siitä? Katoin aiemmin, että mulla on paljon panoksia, mutta kohta ehkä nähdään, ettei niitä olekaan niin paljon. Kuule, reitti keskä. Ai jaa. Hei, speedrun taktiikat. Eiku ootko sä kuollut, vaikka sä elois? Mä luulen, että se kuoli, kun mä saan saavutuksen siitä. Lelelei. Ja Jim Floyd. Mutta, niin. Sinne meni puolet panoksista. Kahtaan ne sampunut kokonaan. Tääkö täällä lisää vielä? Tauski taisi olla vähän kyseenalainen mies. Eikö se ole vieläkin? Eikö se ole kumminkin elossa vielä? Ehkä nuo ei ole aitoja vihuja. Ai niin joo, tuliko Tauskilla tää joku uusi biisi? Aina. Mut sit se, niin. Joku kun juttu tuli ja se sitten otettiin pois. Kaveri tilasi sen synttäreille. Tuliko paikalla? Oliko mullistava kokemus? Putkipommi. Joo, mä mietin, että nyt on kyllä mies lähellä. Onneksi siellä on yhtä hyvä aimi kuin mulla, niin. Minkä sienen sä pudotit? Jokin pussillinen rahaa. Mä en tiedä, kyllähän Jaristanne tulee välillä jotakin TikTok-videoita, kun se on keikalla ja. Mies on kyllä kasvanut. Tällä kuin ulostusreikä. Ai se lähtee noin. Se onkin semmonen pikasytytys tuo putkipommi. Pelit tahtoo tehdä niin eri lailla aina tommoset heitettävät, että jotkut pitää sytyttää ennen kuin ne heittää. Jotkut vaan niinku singahtaa kädestä ja ne on jo syttynyt. Aina on vähän. No aina oma mysteeri, että kuinkahan tää käestä lähtee, kun se heittää. Siinäkö ne?
Hauski. Ingrid's Necklace. Paussittaako tää? Ei, kyllähän tää peli paussittaa, kun mä oon täällä. Eikö sillä Tauskella justiinsa ollut vähän noita pahoinpitelyjuttuja? Eikö se on niistä tunnettu? Mä en tuota myyvikin. Se mitä? Mennäänkö tuolta tulla joku? Täällä on nyt joku viulisti paikalla, niin koko aika vähän mietityttää, että onko täällä myös vihuja. Siellä on vihu. Täällä on muu vihu. Se on kun niillä on niin hemmetin vahvat nupit. Ei niinku... Ei tää on seinä mun takana, tiesitkö? Niinku on... Vahvat on päät. Ei ne kyllä näytä vahvalta, mutta kyllä ne syö panosta. Lelelei, lelelei. Nelilitraa mansikot. Onko siellä semmonenkin saavutus ollut? Mieti missä hinnoissa olisi nyt 4 litraa mansikoita. Ei olisi halpaa. Ei toimi family photo. Yllättävää. Eikö, älä nyt läpi tuu siitä. Se on edessä päin vai? Et näköjään. Kaiut vaan. Kyllä noilla yhdet leilelei tehtiin hakea. Onneksi on hidas. Koska minäkin olen hidas. Tämä on vähän niin kuin minä aina. Päivänvalo ja puhdas ilma, niin sama olo. Ei perunoita. Ai. Mm-hmm. Selvä. Meidän pitää varmaan pysyä siinä huoneessa. Kunnon väistöliikkeet nyt ei onnistu. Saattu olla hyppiä. Lähtee vielä henki sen takia. Ai. Oota sekunti, mennä kräftäämään. Oho, 3 tuli vaikka alussa. Yhden. Sä oot siinä. Sä kuolla. Et näköjään. Auttaako tuo oikein yhtä? Move your hands. Oota. Mä haluan kuule liikuttaa koko vartaloa. Lataustauko. Nyt se on kuollut. Se on aina, että ennemmin kato käytetään ylimääräistä. Hiiliä, mutta panoksia ei käytetä ylimääräisiä ikinä. Ei ikinä haittaisi mennä joku 10 herppiä enemmän, kunhan ei mene yhtä haulikompatia liikaa. Ei tuonne alas varmaan jäänyt mitään.
sitä kyllä suosittelen. Jos joku tykkää tämmöisistä Resident Evilista, suosittelen semmoista peliä kuin Nightmares of Decay. Joku 5€ Steamissa, hemmetin hyvä. Vastaukseni on ei! No ei sitten. Oletko pahilija? Rätkar. Ihan kakka. Te oot. Kupparammer. Tänäänkö koppa sitten jatkuu? Remnantit. Mikäs siellä on? Sanguis Virginis. Tai kun Virgin Oilla. Tuli Mimes. No niin, se on kai se aika päivästä. Pakkohan se on kyllä. Vastataan kopalla, vaikka ei kuule meitä. Nimi. Meneekö tää heti kiinni? Whip part. Mut niinku huomaa, niin ei tää ihan niinku järkevästi toimi tää hiiri täällä inventorissa. Onko muilla ollut tämmösiä ongelmia? Pitäisikö tässä käyttää näppäimistöä? Vähän tämmönen, että ei se oikein reagoi, kun menee hitaasti. Tää niinku vauhilla mennä, että se tunnistaa, että aija katos perhana. Nimi. Eli mitä tää tekee? Rekyyliä vähentää. Se nyt muutenkaan kovin potkiva pyssy. Nonni. No joo, jatketaan koppa jossakin välistä nää. Minäkin varmaan syön tuossa jotakin, niin aukastaanko me tää nyt heti pois? Se ehkä vähän on silleen vihjaileva, että avaa minut. Saamme enkelin. Saamme Markun. Kuinen Markku löytyi laatikosta. Vähän tulee semmonen olo, että jos yhtään tota niin tämä vaihe pelistä kiinnostaa, niin kannattaa Nightmare of Decaytä katsoa. Älyttömän hyvä peli. Eikä täällä muut, ellei täällä joku jalokivi jossakin roikkumassa. Eli saimme Virgin Oilia. Patolta long time ago. Lähteekö korkki irti? Missäs meidän pieni duke oli? Dining room. Tonne jäänyt joku. Eikö niin, se on se hissihuone? Aivan. Mitä me tällä, eikö niin, yläkerta joo, siellähän on varmaan enkelille paikka, meidän Markulle joku. Mä en kyllä usko, että niin valuaple joo. Mä ei tää voi olla tärkeä tavara, pieni Markku. Täällä kun ne meidän duke. Duke. ご愛顧に感謝しまして、新しいサービスをご用意しましたよ。Tähän tavarasi. Eikö nyt testissä tänään? 6000 testi. またお会いしましょう。No, kerranko sitä testailee? Mä oon kyllä yleensä semmosia, mitä mä en tykkää päivittää. Tuo voi myyäkö? Tuokin näyttäis vähän semmoselta, että sen voi myyä, mutta myyä näin eka. Enemmän. All right. Katsotaan.
Viisi panosta ilmatteeksi. Siitä sait. Eli vanhat jutut toimii vieläkin. Tarvinko mä tuota salkkutilaa pian? 10 000, se on vaan kuule, se on kallis. Tarvii. Meinaako, että tulee niin paljon luuttia. Sybete wa toushi no ikkan desu. Lemi, lemi, lemi. Pitääkö sitten nämä myyä pois? Paljon mulla on sitä tilaa. Oha, täällä kuule vaikka millä tilaa. Silakkamarkkinat suljettu. Silakat lähtenyt tuulen mukaan. Aika paha. En mä nyt tiedä harmasti muuta päivittää. Mä veikkaan, jos mä täältäkin päivitän 10 poveria, niin saman verran luoteen ne kummiskin vie. En mä tiedä, onko se mitään järkeä. Kapasitet päivitän ennemmin sitten, kun lippaa tyhjänä. Mutta sanotaan näin, että on enemmän tykännyt pelistä, kun ollaan päästy tuon alkuun. Tunnelman luomisen jälkeen, mistä mä en tykkää ikinä oikein. Tää on nyt enemmän kyllä tykännyt pelistä. Alussa oli kyllä Alt-F4 lähellä, kun oli sitä hidasta kävelyä ja hahmoja, jotka on elossa 10 sekuntia, niistä pitäisi välittää ja peli pelaa itteensä, niin ne on kyllä aina semmosia, että harvoin niitä ei jaksaa kiinnostaa. Silakka ei ole kyllä kalana mikään kummonen. Onko se sitten niin kuin lintuna? Onko se hyvä lintu? Tarvii maskeja. Meidän Markku menee varmaan yläkertaan. 25 metriä sekunnissa. Kyllähän se kuule tuulee. Netti vähän sekoilee. Mäkään kyllä. Ainut kala mitä minä syön on kalapuikko. Ja tonnikala, joka ei ole edes aitoa tonnikalaa. Siinä on minun kalat, elämäni kalat. Mut. Hei Kermi, vähän mä mietin, että pitäisikö mun vähän lopettaa tältä päivää, mennä syömään ja sitten pelaamaan kopankaa Remnanttia. Ja Sikro, meidän pitää sitä GTFOta joskus sitten katsella. Ellen mä oon sitten niin huono siinä, että mun pitää sitä pelata aika yksin, mutta GTFOta voisi joskus. Ja samaten, ketkähän kaikki omisti Ready or Notin? Katta niinku keskari pelasi eilen Ready or Notia, niin siinäkin taitaa saavutukset nykyään toimia monin pelissä. Niin pitää Ready or Notia kans mennä pelailemaan joskus. Pitää vaan katsoa, ketkä kaikki sen omisti. 65. Se on jo vähän. Siellä lähtee kuule pallomupuukki irti. Mutta hei, tallennetaan tää tähän. Minä menen syömään. Sitten pelaamaan Remnanttia. Niin mieti, alligaattori lentää kuule kimppuun suoraan. Del kvitti. Oi herra jumala. Onko tää Del? Näköjään. Miksi tuo muuten toimi? Oli vaan mieleen. Tuo funktionäppäin ei aiemmin toiminut. No hetken kesti pelin sammu. Joo. Katsotaan joku raidi ja katsotaan sitten. Mä jatkan varmaankin tätä huomenna. Ideana kello 12. Todellisuus myöhemmin. Ehkä.
Mistäs mä nyt näen tuon? Wow. Ei oo kukaan muu pelaamassa villagea. Joten me raidaamme jonkun muun. Olisiko tuo villi? Mennäänkö kattoo kuule? Siellä ei ole kyllä raidattu varmaan kuule pariin vuoteen, niin mennään katsoa. Mennään katsoa Pro Pepeä. Käydään siellä pyörähtämässä. Mutta joo, minä menen syömään ja katsellaan sitten tota niin huomenna lisää. Kello 12 ehkä, mutta varmemmin otettuna niin myöhemmin. Tuskinpa minä tuota remnanttiakaan striimuttelen, mutta kahtellaan. Huomenna lisää, jossakin välissä. Koitan olla ajoissa. Tavoite on, onnistuminen ei. Mutta joo, kiitos lurkeista, seurasta, kaikesta. Huomiseen, hei hei. Pitäis mennä hoitoon, hoitoon. Se jotenkin jäi sinne kakkoseen. Pitäis mennä hoitoon, hoitoon. Mennään paskaan next level. Pitäis mennä hoitoon, hoitoon. Mennään paska, saa ihmiset nauramaan. Ahahaha. Mennään paska.